Tervetuloa koronakevään toiseen teemailtaan. Slayn lähetysjohtaja ja sanansaattajalehden päätoimittaja Ville Auvinen, tervetuloa. Kiitoksia. Sekä lähetyshiippakunnan hiippakuntadekaani Juhana Pohjola, tervetuloa. Kiitoksia. Ja Suomen Vapaakirkon kirkkokunnan johtaja Hannu Vuorinen, tervetuloa. Kiitos. Ja pidemmittä puheitta mennään nyt suoraan asiaan. Juhana Pohjola, aloitetaan sinusta. Sinä vuonna 2004 esitit piispa Eero Huoviselle epäsuoran toiveen, että hän ei osallistuisi ehtoolliselle. Tästä seurasi suuri kohu, ja sen seurauksena Luther-säätiön Markus-yhteisöltä peruutettiin lupa kokoontua Mellunmäen seurakuntakodissa. Sitten vuonna 2014 sinut erotettiin pappisvirastasi, koska ryhdyit lähetyshiippakunnan viranhaltijaksi, joka koettiin evankelis-luterilaisen kirkon kilpailijaksi. Ja viime vuonna Päivi Räsäsen kirjoitus Mieheksi ja naiseksi hän heidät loi, jonka sinä olet kustantanut, niin tuli poliisikuulustelun kohteeksi. Nyt haluaisinkin tietää, että mistä tässä kaikessa on ollut oikein kyse. Tämä kuulostaa, että aikamoisia seikkailuja olet käynyt läpi. Kyllä, joo. Oikeastaan viimeinen konservatiivinen piispa Suomen evankelis-luterilaiskirkossa, piispa Olavi Rimpiläinen, vihki minut vuonna 1999 pappisvirkaan ja sai virkamääräyksen toimia vuonna 2000 perustetussa Suomen Luther-säätiössä. Ja meidän työnäkynä oli silloin, että me nähtiin, että toisaalta kirkko on niin kuin luopunut Jumalan sanan perusteelta aika moniin paikoin, on ollut naispappeuskysymys, mutta myös tämmöinen lainen evankelion julistus. Ja monet muut kysymykset oli niin kuin pinnalla, että mistä saa elämän leipää. Ja sitten toisaalta me nähtiin, että oli tarve tämmöiselle yhteisölle isoissa kaupungeissa. Ja me haluttiin lähteä rakentamaan jumalanpalvelusyhteisöjä. Ja tämä sitten työnäky, niin kuin lähdettiin vuonna 2000 yhdessä seurakunnalla liikkeelle. Ja olin sen ensimmäinen työntekijä ja sen takia olen jäänyt siihen esimieheksi, koska on sitten tullut vaan muita työntekijöitä sen jälkeen. Niin pikkuhiljaa työ lähti kasvamaan ja leviämään. Mutta sitten tuli tämmöisiä kiistakysymyksiä nimenomaan Evankelis-kirkon parissa. Yksi oli tämä, että kun Rimpiläinen jäi eläkkeelle, niin sellaiset teologian kandidaatit, maisterit, jotka olivat valmistuneet, mistä he saavat pappisvihkimyksen? Koska piispat kysyivät sitten tuomiokapitulissa, että teetkö yhteistyötä naispappien kanssa, jopa niin, että mitä ajattelet homosuhteista ja tämän tyyppisissä asioissa. Tuli stoppi näille vihkimykselle. Mistä saadaan papit seurakunnille, joita syntyy? Sen lisäksi sitten, että meillä oli vaikeuksia saada tiloja, niin se johti siihen, että missä voi viettää ehtoollista. Ja nyt tämä Huovis-episodin jälkeen, jossa totesin siis sen, että meiltä puuttuu riittävä opillinen yksimielisyys. Eli meillä on teologiset, niin perustavanlaatuiset teologiset näkemyserot, että olisi teeskentelyä tulla samaan ehtoollispöytään. Ja tämän silloin ilmaisi Eero Huoviselle, ja tietenkin tästä oli sitten seurauksena sitten tämmöinen kurinpidotoimenpide ja mediamyrsky, jota kesti monta vuotta. Ja se johti myös sitten siihen, että Luther-säätiö verkostoitui ulkomaille, ja me Ruotsissa sitten vihimme ensimmäiset pappimme, tai oikeastaan kymmenkunta ensimmäistä pappia, jotka tulivat palvelemaan sitten Suomeen. Ja tämä kehitys johti sitten vuonna 2013 perustettuun Suomen verkostoitumiseen lähetyshiippakuntaan, jonka hiippakuntadekaaniksi tuli ja piispa Risto Soramies tuli sitten meille esimieheksi. Ja siinä vaiheessa sitten Suomen evankelis-luterilainen kirkko sanoi, että se oli sitten siinä ja että kaikki, jotka osallistuvat lähetyshiippakunnan toimintaan, siis Suomen evankelis-luterilaisen kirkon pappeina, niin heidät sitten irtisanotaan. Ja melkein kaikki tällaiset papit on sitten erotettu pappisvirasta. Ja tämän voisi sanoa, että tämä on ollut yksi sellainen niin kuin meidän lähtökohdasta oli se, että me lähdimme uudistamaan kansankirkkoa ja me kävimme sen niin kuin kirkkotaistelun siellä niin pitkään kuin se oli mahdollista. Mutta sitten 2014 jälkeen, kun tämä ero tuli, niin sitten olemme toimineet sitten itsenäisesti kirkkona sitten Evankelis-kirkon ulkopuolella. Tämä Päivi Räsänen kirjoitus taas liittyy siihen, että meillä oli julkaisusarja ja se alkoi vuonna 2002 muistaakseni ja 2004, kun oli eduskunnassa Tämä keskustelu jo silloin tästä homosuhteista ja partnerilaista ja näistä, niin annamme tämmöisen kristillisen perusopetuksen, mikä on kristillinen ihmis- ja avioliittokäsitys.
Ja tästä tehtiin sitten yllätyksekseni 2019 kesällä, joku löytynyt rikosilmoituksen, se on ollut meidän siis nettisivuilla niin kuin koko sarja. Ja nyt sitten poliisi kyllä totesi, että siinä ei ole mitään, ei ole syytä epäillä mitään rikosta, mutta valtakunnan syyttäjä sitten palautti sen uudestaan. Nyt siitä on toimitettu esitutkinta ja se on menossa sitten syyteharkintaan ihan näinä viikkoina. Eli nyt me olemme tulleet ikään kuin sen Suomen evankelis-kirkon sisäisestä kirkkotaistelusta nyt myös tämmöisen yhteiskunnallisen keskustelun vielä enemmän, että mitä kokeillaan uskonnon ja sananvapauden rajoja, että mitä tässä ajassa saa julkisesti opettaa esimerkiksi nimenomaan tästä avioliittokysymyksestä. Tuntuuko sinusta, että ihan niin kuin köysi koko ajan kiristyisi ympärilläsi, että kun mä ainakin luen tämän listan, niin koko ajan enemmän ja enemmän tehdään tiukempia ja tiukempia toimenpiteitä, että sinä muuttaisit näkemyksesi, että sinä lopettaisit ehkä niin kuin toimintasi? No mä oon toisaalta kokenut jo silloin, kun oli tämä mediamyrsky ja evankelis-kirkon sisällä, kun voisi sanoa, että meidät ajettiin nurkkaan tai marginaaliin, mutta marginaalissa on aina tilaa. Että siis evankeliumia tekee vapaaksi ja evankeliumilla on aina kysyntää ja se luo itse kysyntänsä. Että niin paljon on saanut työtä tehdä ja niin paljon opettaa ja julistaa, kun on vaan jaksanut. Ja sillä tavalla semmoinen niin toisaalta suuri vapaus ja ilo on ollut. Mutta toki sitten voisi sanoa nyt, että yhteiskunnan ilmapiiri niin on toki muuttunut. Ja tässä niin kuin itse pelkään sitä, että nimenomaan pastorit, opettajat, tunnustavat kristityt rupeavat sensuroimaan itseänsä. Tulevat yhä varovaisemmiksi, mitä saa sanoa ja laskelvoimat vielä tarkkaan sen, mitä kirjoittavat ja näin edespäin. Ja siitä syntyy semmoinen negatiivinen spiraali, joka johtaa suurempaan vaikenemiseen ja tulee tämmöinen hengellinen suomettumiskierre. Ja se on mun mielestä huolestuttavaa. Ja sen tähden kyllä pidän tärkeänä sellaisia, niin kuin, että niin kuin laajan rinnan eri kirkkokunnissa tuodaan niin kuin näkemyksiä niin kuin ihan selväsanaisesti ilmi, että tätä kristillinen kirkko on aina opettanut, näin Raamattu sanoo, mieheksi ja naiseksi hän heidät loi. Tätä on kristillinen perhekäsitys, tätä on kristillinen avioliittokäsitys. Ja me seisomme tällä perusteella, tuli yhteiskunnassa vastaan ihan mitä tahansa. Kiitos. Hyvä. No katsotaan sitten Ville Auvinen. Sinä asetuit viimeisissä arkkipiispan vaaleissa ehdolle ja se herätti paheksuntaa jopa niin paljon, että kirkolliskokouksessa tehtiin aloite, jossa pyrittiin estämään piispaehdokkuus henkilöiltä, jotka kieltäytyvät yhteistyöstä naispappien kanssa. Sinua vaaleihin pyytäneet taustajoukot haluavat kirkon säilyttävän selkeästi ja konstailematta Raamatun mukaisen avioliittonäkemyksen. Minkälainen oli sinun kokemuksesi ehdokkuudesta ja minkälaisia vastakkainasetteluja se aiheutti? No ensinnäkin siitä kokemuksesta, se oli erittäin positiivinen kokemus. Siis piispan tehtävähän ei haeta, vaan siihen on joukko, joka kutsuu, ja oli mulle iso yllätys, että oli sellainen niin iso joukko, joka kutsui mut siihen tehtävään tai siihen ehdokkuuteen, ja ei ollut oikeastaan mitään syytä kieltäytyä. Ja otin sen semmoisena hienona haasteena vastaan, ajatellen, että siinä on tilaisuus, jossa pystyy sitä omaa kristillistä näkemystä, omaa teologiaa, omaa uskon näkemystä tuomaan julkisesti esiin. Ja ajattelin, että se onnistui sillä tavalla hyvin se kampanja, tai se koko se, niin no, kampanjasta voi puhua, tai se eri tilanteet, että siellä paneeleissa oli tilaa, vapautta keskustella. Mä etukäteen pelkäsin, että minut lokeroidaan heti siihen määrättyyn marginaaliin, jossa ei olisi ollut tilaa, tai nurkkaan, jossa minusta tehdään vain tämmöinen naispappoiden vastustaja. Mutta sitä ei tapahtunut, vaan siinä ihan avoimesti voitiin keskustella, ja mielenkiintoista oli se, että omissa taustajoukoissa itse asiassa kampanjapäällikkönä minulla oli naispuolinen pappi, että se ehkä myöskin sitten monia häiritsi ja taitaa olla niin, että tämä mun kampanjapäällikköni sai enemmän kuraa niskansa kuin minä, että miten hän suostuu lähtemään tämmöisen kaverin vaalijunaa vetämään. Semmoinen vähän harmittava asia siihen koko prosessiin liittyen oli se, että siinä juuri ennen niitä ensimmäisiä arkkipiispavaalipaneeleja oli täällä Helsingissä noussut mediaan
nämä Helsingin piispan kuittijupakat, ja jostain syystä sitten monissa paneeleissa niin aika paljon aikaa käytettiin keskustelemaan Helsingin piispan kuiteista, joka oikeastaan ei millään tavalla sitten kuulu arkkipiispan toimenkuvaan tai laajemminkaan, koska itse olisin toivonut, että oltaisiin keskusteltu hyvin niin kuin suuristakin linjoista, mitä me ajattelemme kirkosta, kirkon tulevaisuudesta, mikä kirkko on, tämän tyyppisistä kysymyksistä, ja sitten keskitytään joihinkin ihan pieniin yksityiskohtiin, niin se vähän eli siinä... keskustelu ei ollut kovin syvällistä. No ei näissä jutuissa, mutta toki sitten aina välillä päästiin syvemmälle, ja esimerkiksi sellainen tavalla, joka niissäkin tuli keskustelussa esille, että kun puhutaan liberaaleista ja konservatiiveista, niin ne on kauhean huonoja termejä jaottelemaan ihmisiä sen tähden, koska joku voi olla jossain asiassa hyvin konservatiivinen ja taas jossain toisessa hyvin liberaali. Että ei voi lokeroida, että joku on vain konservatiivi, joku vain liberaali. Mm. Mä muistan ensimmäisessä vaalipaneelissa, joka oli Turussa, niin pääsin ihmettelemään kaikkien muiden ehdokkaiden äärimmäistä konservatiivisuutta. Kun mä olin ehdottamassa siellä, että eikö nyt voitaisiin Suomen kirkossa vihdoinkin ruveta harkitsemaan niin sanottuja henkilöseurakuntia, jossa enää ei seurakunnan jäsenys määräydy postiosoitteen mukaan, vaan ihminen voi itse valita seurakuntansa. Niin he sitten, että ei se nyt oikein ja ei, niin mä ihmettelin, että miten ihmeen konservatiivit te oikein olette. Että kun puhutaan, että on muotoliberaali, joku voi olla muotoliberaali, sisältökonservatiivi, joku on päinvastoin sisältöliberaali, muotokonservatiivi. Itse jotenkin ajattelen, että muodossa haluan olla liberaali ja uudistaa asioita. Ja nimenomaan halusin olla kirkkoa uudistamassa, enkä säilyttämässä jossain vanhassa, vaan sen vanhan takia. Siinä mielestä konservatiivi on aika huono termi. Niin no, konservatiivillahan on niin kuin kauhean huono kaiku nykypäivänä, koska niin kuin se hegemonia on ollut tavallaan mediassa liberaaleilla, jotka on niin kuin, koska sanathan on vailla täsmällistä merkitystä. Kyllä, ja konservatiivilla tosiaan voidaan varmaan tarkoittaa sellaista, joka arvostaa niin kuin isien perintöä ja ei halua hukata tämmöistä ikiaikaista viisautta tai raamatun niin kuin ikiaikaista niin kuin totuutta. Mutta sitten toisaalta voidaan ajatella myös näin, että semmoinen, joka jähmettää kaiken eikä salli elämän virrata vapaasti, niin tämmöinenkin voidaan ajatella konservatiiviksi. Se on selvää, että semmoinen ei ole kauhean rakentavaa. Mutta... niin, koska sana konservatiivi, kun se tuo mieleen, että henkilö haluaa konservoida jotain vanhaa, vaan sen tehdä, että se on vanhaa. Siitähän ei ole lainkaan kysymys siitä, mitä itse edustan tai ne NS-konservatiivit kirkossa edustavat. Emme me halua mitään vanhaa sen tähden säilyttää, että se on vanhaa, vaan Raamattu on tuoretta. Kun ajattelee Lutteria aikoinaan, oliko hän konservatiivi? Ei. Vaan hänhän oli todella suuri uudistaja. Ja miten hän uudisti? Palaamalla takaisin Raamattuun. Jos me halutaan tänä päivänä palata takaisin Raamattuun, niin meitä ei enää pidetäkään uudistajina, vaan negatiivisesti konservatiiveina. Ja tämä on mielenkiintoinen juttu myöskin. Otetaan tähän lyhyesti vielä semmoinen niin kuin kysymys, että kun media tosiaan maalasi sinut, jos lukee vain muutaman Ylen mediajutun, niin just tästä, että vastustaa naispappeutta. Niin mistä tässä niin kuin sinun kohdallasi on kyse, että mikä, kun monet ihmiset paheksuu varmaan tällaista mielipidettä, se on hyvin epäkiitollinen, mistä puhua, niin mistä siinä olennaisesti on kyse? No oikeastaan ensin mä haluaisin asian ilmaista toisin. En halua sanoa vastustavani naispappeutta, vaan haluan sanoa, että olen perinteisen virkakäsityksen kannalla. Okay. Totta kai sitten, kun on jonkun kannalla, silloin ikään kuin kääntää selkänsä jollekin toiselle. Mutta se lähtökohta ei ole jonkun vastustaminen. Okay. Vaan lähtökohta on se, että haluan pitäytyä siinä, minkä itse ymmärrän Raamatun opetukseksi kirkon virasta. Ja mikä myöskin ollut Suomen kirkossakin vuoteen 1986 asti näkemyskirkon virasta. Ja tänä päivänä vielä suurten kirkkokuntien näkemyskirkon virasta. Koska katson, että se on Jumalan asettama ja kirkko, joka haluaa olla kirkko, sanan varsinaisessa merkityksessä, joka tarkoittaa Herralle kuuluva, kyriake, Herran oma, niin kirkko on kuuliainen Herransa käskyille, vaikka ei aina edes ymmärrä niitä, että miksi, niin haluaa kuitenkin olla kuuliainen, koska luottaa siihen, että Herra tietää paremmin. Ja tästä syystä haluan pitäytyä tässä, mutta en tosiaankaan ajattele, että minun agendani on naispappeuden vastustaminen. Mutta agenda on varmasti siellä naispappeuden niinku ajajissa. Ja nythän 88 naispappeus otettiin niinku Evolut-kirkkoon.
mutta sen jälkeenkin tuntuu, että tätä on painostettu lisää, että ei saa, niin kuin sunkin tapauksessa oli, että pitää laatia erillinen säädös, että ei saa asettua piispan vaaleissa ehdolle, jos on tällainen mielipide, niin miksi he ajavat sitten senkin jälkeen, kun he ovat saaneet, mitä he haluavat, niin he vieläkin haluavat painostaa, että ei saa olla toista mieltä? Mä mielellään en vastaa tähän sen tähden, koska tähän pitäisi jonkun sellaisen vastata, joka ajattelee, niin koska en halua pistää ikään kuin sanoja jonkun toisen suuhun. Mutta sen tiedän, että se Luterilainen maailmanliitto, jonka jäsenkirkko Suomenkin Evankelis-kirkko on, niin Luterilaisen maailmanliiton ihan niin agendalla on se, että he haluavat kaikkien jäsenkirkkojensa keskuudessa niin ajaa naisten tasa-arvoa, joka myöskin tarkoittaa sitten naisten pappeutta, koska siinä on monia jäsenkirkkoja edelleen heillä, joissa ei ole naisten pappeutta. Hmm. Mitä tulee siihen aloitteeseen kirkolliskokouksessa ja siihen, että olisi lakimuutokseen tuotu se, että tällainen meikellä sitten ajatteleva ei ole ehdollakaan, niin keskustelu ihan mielenkiintoista, sitä seurasin, en muistaakseni siihen mitään kommentoinut siellä kirkolliskokouksessa, mutta pikkusen toivoin, että se olisi mennyt läpi, niin oltaisiin saatu kirkkolakiin tämmöinen Lex Auvinen, jossa on jonkun pysyvän jäljenkin. Mutta siellä ihan viisaasti sellaisetkin, jotka ovat sinänsä naispappeuden kannalla ihan täysin rinnoin, niin ilmaisivat sen, että emme voida kuitenkaan lakiin pistää tällaisia ehtoja. Sitten voitaisiin monenlaisia muitakin ehtoja laittaa, minkälainen pitäisi piispan olla, ennen kuin voi olla ehdollakaan. Lähtökohta on se, että kuka tahansa Suomen Evankelis-kirkon pappi on kelvollinen ehdolle piispan vaalissa. Ja sitten äänioikeutetut äänestävät parhaan viisautensa mukaan ja siihen täytyy luottaa. Hyvä, kiitos. Sitten siirrytään Hannu Vuoriseen. Sinä olet toiminut koko urasi ajan Turun vapaa-seurakunnassa pastorina. Niin mä olisin halunnut kysyä, että mikä mielestäsi on keskeisin ero vapaakirkon ja valtionkirkon välillä? No ihan pieni korjaus tuohon ensin. Eli joo, mä oon Turun vapaa-seurakunnassa kyllä toiminut koko sen seurakuntatyöaikani, joka alkoi jo siellä vuonna 1981. Tässä katsoo taaksepäin, on aika vanha mies. Mutta 81 aloitin jo ja kyseisessä seurakunnassa mun seurakuntatyöaikani vähän erilaisissa tehtävissä, mutta viimeeksi seurakunnan johtajana päättyi silloin vuoden 2008 lopussa. Ja sitten 2009 kesästä niin mä olen toiminut Suomen vapaakirkon kirkkokunnan johtajana ja siitäkin alkaa nyt kesällä tulla 11 vuotta aikaa. Mutta joo, siis vapaakirkon piirissä ja sen seurakuntatyössä pääosa mun työstäni on tapahtunut. Sulla oli joku kysymys tähän liittyen, mäpä jo unohdin sen. Niin, no se kysymys oli se, että vapaakirkko, ensinnäkin, että mikä se on ja miten se eroaa tästä valtionkirkosta? No nyt kun asetat sanasi noin, niin tuohon on ehkä historiallisesti jossain määrin helppokin vastata. Nythän meillä ei Suomessa itse asiassa ole tällä hetkellä valtionkirkkoa, mutta jos katsotaan historiallisesti taaksepäin, niin tämä vapaakirkko, vapaa-sana, on siellä historiassa nimenomaan merkinnyt sitä, että on nähty, että tämän kaltainen sidos, jota valtiokirkollisuus jossain määrin ennen edusti, ei olisi se tapa, jolla kirkkojen pitäisi niin kuin järjestäytyä. Ja vapaa kirkollisuus tällaisena yleisnimenä on niin kuin historiavalossa merkinnyt nimenomaan tämän tyyppistä kirkollista järjestäytymistä kuin mitä Suomenkin vapaa kirkko. Oliko se niin kuin vaikutteita Amerikasta? Kyllä ja ei. Siis sinänsä Suomen vapaa kirkko on syntynyt tällaisena herätysliikkeenä tai uudistusliikkeenä, vähän riippuu mitä sisältöjä näille termeille annetaan Suomen luterilaisen kirkon sisällä. Eli mennään sinne 1800-luvun loppupuolelle ja siinä vaiheessa nämä ihmiset, jotka halusivat toimia evankeliumin levittämiseksi ja lähimmäisten palvelemiseksi, näin ehkä voisi hyvin yksinkertaistaen sen alkuperäisen mission jotenkin sanoittaa, eli kertoa hyvää uutista vapahtajasta sekä täällä Suomessa lähimmäisille kuin sitten lähetystyön kautta tuolla pitkin maailmaa ja toisaalta palvella ihmisiä, jälleen lähimmäisiä tässä lähellä ja palvella ihmisiä siellä ympäri maailmaa erityyppisen diakonisen ja ylipäätään tällaista hyvää tehden, niin nämä ihmiset alkoi toimia. Ja tämän toiminnan ympärille syntyi tällainen liikehdintä, jota alun perin nimitettiin vapaa lähetys nimellä ja lähetys nimenomaan siinä sanana, koska siinä tämä tämmöinen lähetystyö
innostuslähetystyöhön ja alkaen siis jo täällä kotimaassa tämä niin kuin evankeliumin levittäminen ja siihen liittyvä palvelu, niin nämä oli niin kuin ne keskeiset jutut, mutta kaikkihan tämä tapahtui selkeästi niin kuin silloisessa maailmassa 1800-luvun lopussa ja ihmiset olivat siellä Evlut-kirkon jäseninä toimimassa ja siinä vaiheessa ei edes ollut mikään tämmöinen tavoite perustaa mitään niin kuin kirkkoa, vaan nimenomaan, näin varmaan voi sanoa, se taisi täälläkin vähän olla esillä jossain aikaisemmissa puheenvuoroissa, niin uudistaa kirkkoa. Yritätkö nyt sanoa sitä, että sillä ei, se ei ole niin tärkeää sinulle, että te olette erillään tästä Evlut-kirkosta, että teillä on oma kirkko? No sanotaan näin, että siis, no eihän se siinä mielessä ole tärkeää, jos erillään olemista ajatellaan jonkinlaisena vastakkainasetteluna. Mutta totta kai se meille vapaakirkossa on ollut niin merkityksellinen, että silloin 1920-luvulla, kun Suomessa uskonnonvapauslaki muuttui sellaiseen muotoon, jossa oli mahdollisuus perustaa vaikkapa kirkkokunta, uskonnollinen yhdyskunta nimellä Suomen vapaakirkko, niin näin päätettiin tehdä. Eli siinä mielessä tietenkin nähtiin syitä, miksi olla niin kuin erillään. Eli vastaus on vähän kyllä ja ei siihen kysymykseen. Mutta silloinhan me tosiaan kirkkokuntana järjestäydyttiin ja ollaan nyt siis vaikutettu tässä maassa jo about 100 vuotta siinä sen rakenteen ja sen muotoisena. No mulle ainakin tulee vapaaseurakunta sanasta ensimmäisenä korvaan sana vapaus. Eli siinä on niin kuin haettu jotain vapautta ja kun mä ajattelen yleisemminkin herätysliikkeitä ja vapaita suuntia, niin ne on ollut niin kuin näitä kirkon uudistajia. Mutta nyt sitten tuntuu, että kirkko niin se on ajanut oikealta ohi, että se on niin kuin uudistusmielisyydessään mennyt näiden uudistajien pitkälti tuolle puolen. Niin mua kiinnostaisi se, että kuinka paljon olet nyt iloinen siitä, että teillä on vapaus itse määritellä teidän omat oppinne tästä Evlut-kirkosta riippumatta ja mitä ajattelette ylipäänsä naispappaudesta ja sukupuolineutraalista ajattelutavasta, niin kuin esimerkiksi homoavioliitoista? No siis vapaa kirkollisuuteen on alun pitäen ja ajattelisin, että vieläkin liittynyt tämän tyyppinen ajatus, että niissä kristillisen uskon ydinkysymyksissä on olemassa tämmöinen yhtenäinen käsitys. Kun taas sen tyyppisissä asioissa, jotka sitten ovat tällaisia, sanotaan nyt tulkinnanvaraisia, jolla mä tarkoitan sitä, että jo Raamatun lehdiltä näemme, että niissä asioissa on voinut olla erityyppisiä näkemyksiä ja tulkintoja, niin näissä on sellaista tilaa ja vapautta ihmisillä oman tuntonsa ja vakaumuksensa mukaan mielipidettään muodostaa. Ja sitten mitä tullaan tällaisiin muotoseikkoihin, jolla nyt lähinnä tarkoitan vaikka kulttuuria, eli se miten asioita ilmaistaan, vaikka uskoakin ilmaistaan, jos tullaan vaikka vapaaseurakuntien Jumalan palveluksiin, niin meillä ei ole yhdessä sovittua siinä mielessä tällaista tiukkaa liturgiaa, miten se pitää tehdä. En mä ollenkaan epäile sitä, että meilläkin sitaateissa omat liturgiamme löytyy, eli semmoisia yhteisiä tapoja, mutta tarkoitan, että niitä ei ole tällä tavalla säädelty eikä määritelty, että siinä tätä vapautta niin kuin löytyy. Ja jos vielä sen sanon tässä yhteydessä, että mä näen nimenomaan tämmöisen uudistuskautta, tai jos mennään siihen konservatiiviliberaali määreisiinkin tai termeihin, niin ehkä itse sanottaisin sitä näin, että mä näen, että se on niin kuin puu, jolla on niin kuin vahvat juuret, jotka menee siis syvälle ja laajalle, ja sitten se puu siitä kasvaa ja sitten sen oksat avautuu 360 astetta joka suuntaan. Ja jos on hedelmäpuusta kysymys, niin vieläpä tuottaa siellä oksissa hedelmääkin. Niin mä näkisin näin, että eihän konservatiivisuus, jos nyt sitä ajatellaan tämän puun juuristona, edusta jotakin semmoista jämähtynyttä, seisahtunutta, paikalleen pysähtynyttä, vaan se edustaa nimenomaan sitä ikiaikaista niin kuin elämän voimaa, joka sieltä juurten kautta nousee siihen puuhun. Ja sitten se puu tuottaa hyvän aika lehtiä, nytkin on kevät ollut, niin taas ihmeellistä nähdä, että siellä ne vaan puut täyttyy niillä lehdillä ja alkaa sitten jossain vaiheessa hedelmääkin tuottamaan ne puut, jotka semmoista kuuluu tuottaa. Mutta tämä kuva on mun mielestä meille sillä tavalla niin kuin tärkeä, että tämä konservatiivisuus, joo, me varmaan teologisesti ollaan konservatiiveja, jolla tarkoitamme, että meidän juuristo,
menee sinne Raamattuun, Jumalan sanaan, Jumalan ilmoitukseen, mutta siitä kumpuaa se sellainen elämän voima, joka sitten näkyy erityyppisissä muodoissa, mitä toimintaan, aktiviteetteihin tulee. Ja siinä kohtaa näkisin, että vapaa kirkollisuus edustaa varmaan tämmöistä ajatusta, että se voi olla myös suhteellisen vapaata, jos nyt sitä sanaa tässä halutaan käyttää. Eli sanoisinko, että jos me ollaan juuristoltamme tälleen niin kuin konservatiivisia, niin sitten toteutukseltamme olemme avoimia toimimaan tavoilla, joissa se alkuperäinen sanoma ja usko voisi parhaalla mahdollisella tavalla välittyä. Tietenkin tämä on vähän ihanne. Eihän tämä nyt hyvän aika ihan näin nyt käytännössä meillä. Siis se olisi loistavaa, jos näin olisi, mutta sanotaan, että tähän suuntaan me niin kuin haluaisimme mennä. Nyt sitten Hannu vielä vastaus näihin kahteen kysymykseen. Joo, että naispappeus ja sitten tämä homoavioliitto. No tähän ensimmäiseen mun täytyy olla heti hankala. Koska siis sittenhän meidän täytyy määritellä tämä pappeus. Ja nyt vapaa kirkon piirissä, niin meillä ei vastaavaa ymmärrystä tällaisesta virkapappeudesta ole, kuin nyt vaikka ymmärtääkseni esimerkiksi evankelis-luterilaisessa kirkossa, joka nyt meille suomalaisina lienee se tutuin tämmöinen ainakin vertailukohta. Niin meillähän on näin vapaakirkossa, että jokainen varsinainen jäsen, joka on siis liittynyt oman halunsa perusteella paikallisen vapaa-seurakunnan jäsenyyteen ja on siinä mielessä täysivaltainen jäsen, niin hän voi palvella ja toimia seurakunnassa ihan missä palvelutoimessa tahansa. Eli tämä yleinen pappeus, jota kyllä tiedän, että muissa kristillisissä perinteissä myös isosti arvostetaan ja on siellä mukana, niin meillä se käytännössä merkitsee sitä, että kaikki seurakuntalaiset, ihan riippumatta ovatko miehiä tai naisia, jopa siitäkin minkä ikäisiä, niin he voivat palvella missä tahansa seurakunnan palvelutoimessa. Otanpa nyt pari esimerkkiä, jotka ehkä vähän kärjistää tai korostaa, toivottavasti ei kärjistä, korostaa asiaa, on se, että vaikkapa kasteen toimittaminen voi tapahtua seurakuntalaisen toimesta. Totta kai hänen pitää perehdyttää siihen niin kuin tapahtumaan ja niin poispäin, että ei sinne nyt niin kuin ihan niin sanotusti kylmiltään mennä, mutta siis joka tapauksessa ei tarvitse olla jotakin pappeutta muuta kuin tämä jokaisen kristityn, jokaisen uskovan yleinen pappeus, niin se riittää tämän tyyppiseen toimintaan. Ja sen tähden vapaa seurakunnissa, niin kun puhutaan naispappeudesta, niin se on ainakin nyt kun henkilökohtaisesti katson asiaa, niin se on vähän outo termi. Se, mistä me puhumme tietenkin raamatullisena kysymyksenä, on se, että ketkä voivat muodostaa seurakunnassa niin sanotun vanhimmiston, joka vanhin kaitsija, johtaja. Näitä termejä me löydetään sieltä Uudesta testamentista ja ymmärtääkseni tarkoittaa aina yhtä ja samaa ryhmää. Niin tämmöinen palvelutoimi, niin meillä alusta saakka sieltä 20-luvulta, siis edellistä vuosisataa, niin meillä on katsottu, että siinä kohtaa emme ole tehneet eroa sukupuolen perusteella. Eli siinä mielessä myös naisia on palvellut meillä vanhimpina, kaitsijoina, palvelee tänä päivänä ja jos se nyt on vastaus. Eli teille ei tämä kysymys tavallaan herää. No siis totta kai, no että kun toi on vaikea, siis sitten tästä täytyy puhua, koska kyllähän se herää, mutta se herää niin kuin eri suunnasta tai se on hieman eri keskustelu kuin puhua virkapappeudesta ja voiko siinä olla mies tai nainen, niin totta kai meillä siis tämä raamattukysymys suhteessa naiseuteen tai mieheyteen, kauheita sanoja muuten, ei ne taida ihan hirveästi tämmöiseen taipua, niin totta kai ne on meillekin tärkeitä ja ne on käytännössä esillä, mutta tämmöisenä pappeuskysymyksenä ihan samalla tavalla ei kuin mitä näissä historiallisissa kirkoissa. Kiitos Hannu. Nyt katsotaan ensimmäinen kappale ja siirrymme kuuntelemaan, kuinka Niemelät esittävät virren 600 hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Ja jos pidät tämänkaltaisia ajankohtaisia keskusteluohjelmia tärkeinä, pyydän sinua antamaan sopivaksi katsomasi summan kappaleen aikana. Jumala siunaa lahjoituksesi. Hyvyyden voiman ihmeellisen suojaan.
No niin, tervetuloa takaisin. Ja otetaan hei tähän väliin. Mulla on nimittäin, eilen laitettiin tuonne Facebookiin tästä pieni mainos ja täällä on tullut joitain kommentteja ja otetaan nyt tähän tämmöinen jokerina, niin kysytään näitä kommentteja katsojilta. Eli Veikko Peltonen sanoo tällä tavalla, että kirkon ongelma on uskottavuus. Jos vain puolet papeista uskoo uskon tunnustukseen, on aika vaikea olla uskottava Jumalan evankeliumin julistaja. Ei riitä, että hoetaan mantran lailla, Jumala rakastaa, tehkää mitä vain. Miksi ollaan haluttomia kertomaan, että Jumala on pyhä, Jumala vihaa syntiä, vaan ei syntisiä? Jeesus varoitti ja muistutti, ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee hänen tahtonsa. Mutta me olemme haluttomia tunnustamaan syntisyytemme, kyllä rakkaus riittää, 2 huutomerkkiä, kysymysmerkki. Jaakobin kirja, hyvä muistutus. Eli tässä pointtina ilmeisesti on se, että kirkolla on pitkälti monen näkökulmasta mennyt uskottavuus, koska se on luopunut monesta keskeisestä opista. Tässä puhuttiin, että tämä Raamatun auktoriteetti, niin se on romuttunut ja mä näen myös tässä tämmöistä näin, että opillisesti, mitä mäkin luen tuolta netistä, tässä kun mä selvittelin asioita tähänkin ohjelmaan, niin siellä oli olikohan se joku Patronen tai joku, niin se oli löytänyt sen, että kuinka rakkaus, että vain rakkaus on se, mikä kristinuskossa on se ydin. Tähän on helppo monesti mennä ja puhutaan vaan siitä välittämisestä ja tämmöisestä, mutta tuntuu, että ne semmoiset, esimerkiksi tämmöinen, muistan joku tutkimus oli, että helvettiä ei ole olemassa, niin jotenkin mennään semmoiseen niin kuin hippimäiseen pumpuliversioon kristinuskosta, jossa sitten niin kuin Raamatunkin tämä tämmöinen totuudellisuus on liian rankka ja näin. Niin kuka haluaisi tähän niin kuin ottaa jotain kommentteja? No oikeastaan siellä? Se liittyy siihen ensimmäiseen yleisökommenttiin siinä uskottavuudesta. Meillä on sellainen iso, niin kuin, sanoisiko rakenteellinen ongelma meidän Evlut-kirkossa, että meidän kirkko on ulkoistanut pappiskoulutuksensa valtion yliopistolle, josta seuraa se, että valtion yliopistossa opetetaan, ja ikävä kyllä on jo pitkään opetettu, varsinkin Helsingissä, oikeastaan epäilemään kaikkea, mitä Raamatussa on. Että on ikään kuin koko aika niitä juuria, mistä Hannu puhui, niistä konservatiivisen juurista, mitkä menee syvälle, niitä juuria on ikään kuin tietoisesti tarkoituksella katkottu. Ja siellä 5 vuotta ollaan siinä opinahjossa, kuka vähän vähemmän, kuka vähän enemmän. Saako pienen kysymyksen laittaa tuohon väliin? Kyllä. Miksi ihmeessä? Miksi? Miksi on ulkoistettu? Miksi on haluttu epäillä, miksi teologinen on halunnut ennen kaikkea vaan vesittää ja vetää pois maton Raamatun alta? Miksi? Mistä sanotaan, tuo on hyvä kysymys, miksi? Se eräällä tavalla se henkilöityy muutamaan sellaiseen tutkijaan, professoriin. Nimenomaan nyt puhutaan, ei puhuta kaikesta teologiasta, vaan ennen kaikkea Raamatun tutkimuksesta. Ja vielä ehkä ennen kaikkea Uuden testamentin tutkimuksesta, niin se jotenkin henkilöityy muutamaan Uuden testamentin tutkijaan, jotka ovat pitkään olleet opetusvirassa ja opettaneet kirkon tulevia pappeja. Ja taas sen juuret, se heidän opetuksensa tulee vahvasti tämmöisestä niin kuin valistusajan jälkeisestä liberaaliteologisesta perinnöstä, jossa sitten ihmeitä ei ole ja Raamattu on vain oman aikansa tuote. Ja kun halutaan lukea puhtaasti tieteellisesti, niin kuin joku sanoo, niin kuin ateistisesta jopa näkökulmasta lukea Raamattua, niin siitä ikään kuin johtuu sitten tällaiset lopputulemat. No nyt tämän 5-6 vuoden koulutuksen jälkeen tämmöinen henkilö tulee kirkon virkaan, jossa hänen periaatteessa tulee ihan pappisvalassa tai nykyään pappislupauksessa sitoutua siihen, että Raamattu on Jumalan sanaa. Ja siinä on valtava ristiriita hänen koulutuksensa ja sen työtehtävän edellyttämien niin kuin vaatimusten välillä. Ja joskus miettinyt vähän sama asia, kun meidän lääkärit koulutettaisiin jossain ihan muualla, ihan vaikka toisen tyyppiseen lääketieteeseen jossain, ja sitten tuodaan tänne, että sun pitäisi kuitenkin olla toteuttamaan täällä niin kuin länsimaista lääketiedettä, ilman että sulla on koulutusta siihen. No tämä ongelma on toki tiedostettu kirkossa, ja siihen on tullut ratkaisuksi sitten se, että kirkolla on sitten oma koulutuskeskus, joka antaa sitten jatkokoulutusta papeille. Niin sanotut pastoraalikurssit. No
siinä oli osittain ongelmana se, että pastoraalikursseilla sitä samaa raamatuteologiaa opetti samat opettajat kuin yliopistossa, että mikä on oikeastaan muuttunut. Mutta myöskin se, että ei se jokaisen papin ole edes pakko käydä niitä pastoraalikursseja. Jos käy, niin se on vasta sitten muutaman vuoden jälkeen, kun on ollut työssä. Siis mä olen ollut nyt vuodesta 1988 vihitty pappi ja mä en ole vielä saanut pastoraalikurssia tehtyä, enkä koskaan varmaan tule tekemäänkään. Eli iso ratkaisu tähän kysymykseen olisi, ja sanotaan pitkän tähtäimen ratkaisu, jos kirkko voisi ottaa selkeästi isomman roolin omien työntekijöissä koulutuksesta. Mutta rakenne on nyt tällainen, ja jos siihen mentäisiin, niin se olisi aika iso muutos monellakin tavalla, ja siihen ei nyt näytä olevan isoa halukkuuttakaan. Kirkolla on kyllä oma neuvottelu, tai kirkolla on omat edustajansa keskustelemassa siitä opetuksesta, mitä yliopistot antaa, mutta yliopistot ovat täysin itsenäisiä, tieteellisiä, valtion ylläpitämiä oppilaitoksia. Ja niin kuin esimerkiksi Helsingin tiedekunnassa he toteaa, että eivät he ole pappiskoulutuslaitos, vaan he kouluttavat uskonnon asiantuntijoita. Hmm. Johanna. Niin, mun mielestä siis jokaisen suomalaisen niin kuin tulisi ymmärtää siis tämän Suomen evankelis-luterilaisen kirkon niin kuin asema ja ikään kuin se dilemma, ongelma, missä se elää. Ja se mulle se kuva on kirkastunut, itse asiassa ihan vähän Ville viittasikin siihen, on se, että kun katsoo tuomiokirkkoa Helsingissä, ja katsoo niin kuin sitä Senaatin torilta. Siinä on keskellä on siis valtavan upea empiirikirkko. Ja vasemmalla laidalla toria on Helsingin yliopisto, jossa koulutetaan papit sille kirkolle. Ja oikealla puolella on valtioneuvosto, jossa määrätään, että mitkä historiallisesti on ollut ne veromäärät, millä kirkkoa niin kuin rahoitetaan. Siis. Ja kirkko nojaa näihin kahteen instituutioon. Näihin se on nojannut siis itse asiassa koko uskonpuhdistuksesta lähtien kuninkaaseen ja sitten toisaalta yliopistokoulutukseen. Eli yliopistokoulutus vaan muuttui sitten valistuksen seurana tämmöiseen niin raamattukritiikkiin. Mutta kun katselee tätä kuvaa, niin sitten ymmärtää, että mikä vapaus, mikä itsenäisyys, mikä mahdollisuus Suomen evankelis-kirkolla on seistä sillä niin kuin sillä apostolisella pohjalla, kun siellä on 12 apostolia siellä ylhäällä. Et kuinka paljon ne apostoliset niin kuin oppi, raamatun sana määrittelee sitä, ja kuinka paljon se, mitä tulee valtioneuvostosta tai siltä kansalta, joka äänestää sen valtioneuvoston. Siis rahat ja toisaalta sitten koulutus. Ja tässä suhteessa niin ehkä se muutos on ollut siinä, että tosiaan uskonnon vapauslain sieltä 20-luvulta, milloin syntyi vapaita luterilaisiakin kirkkoja ja paljon monia muitakin tahoja, niin tietenkin henkinen niin kuin sidonnaisuus Suomen evankelis-kirkkoon on kulkenut kuitenkin aina tuonne, mä luulen, 2000-luvun alkuun saakka, kun jos katsoo nyt niitä jäsennysprosentteja, nythän ne niin kuin sukeltaa. Tässä on tapahtunut se kulttuurimurrotus. Mutta se, että ihmisten arvot, käsitykset kristinuskosta ovat koko ajan ohentuneet, ja se luo koko ajan yhä enemmän painetta evankelis-kirkolle luopua siitä apostolisesta opista ja sitten tuuliviirenomaisesti seurata sitten, mitä se kansa huutaa siellä Senaatin torilla, että me haluamme niin kuin tämän tyyppistä avioliittokäsitystä, me halutaan tämän tyyppistä sanomaa, jossa ei puhuta Jumalan pyhyydestä, vaan ainoastaan rakkautta. Ja se rakkaus, muistakaa, Jumalan rakkaus, mutta se miten se rakkaus ymmärretään, on tarkoittaa hyväksynnällä, että minut hyväksytään, ja kaikki ratkaisun ja elämäntapani hyväksytään. Ja se hurraava kansa vaatii sitä siellä tuomiokirkon portailla ja vaatii viihdykettä ja vaatii mitä milloin tahansa. Mihin se johtaa? No se tietenkin johtaa siihen, että kirkon apostolisuus, siis sehän on kirkon perusta siis, että helluntaina apostolit lähetetään he pyhässä hengessä siis, ja kirkko on apostolien ja profeettan perustalle, apostoliselle sanalle, apostolisen uskontunnustukselle rakennettu. Mitä enemmän se ohenee, niin sitä enemmän se Suomen evankelis-luterilainen kirkko kadottaa Kristuksen kirkon tuntomerkkejä ja piirteitä. Sitä vähemmän sitten tässä maassa sen piiristä olla ihmisiä johdattamassa taivaaseen, koska usko syntyy kuulemisesta, että jos ihmisiä ei julisteta Jumalan sanaa kokonaisena, niin miten he voivat uskoa? Ja tietenkin se on tietenkin, niin kuin se suurin ongelma ja hätä. No. Ja toisaalta myös me nähdään tällä hetkellä se, että
liberalisoituneet länsimaiset kirkot, niin niitä katsotaan vähän niin kuin kummeksuen esimerkiksi Afrikassa. Ja on afrikkalaisia luterilaisia kirkkoja, jotka on esimerkiksi evankelis-luterilaisen kirkkoon, Ruotsin kirkkoon katkaisseet yhteet ja sanoneet, että se suunta, mihin te olette viemässä kirkkoa, niin se on mahdoton hyväksyä. Se ei ole kristillisen kirkon tie. Ja silloin itse asiassa tämmöiset yhteydet, niin kuin Suomen evankelis-luterilainen kirkko lahkoutuu tässä merkityksessä. Ville sanoi tuossa noin, että yksi tekijä, joka ajaa sitä yliopistoa siihen erilaiseen suuntaan, on tiede. Et siellä on tiede ollut se motivaattori, joka on vienyt siltä Raamatulta sitä arvovaltaa. Sitten sä sanoit, että kansa vaatii, että antakaa, niin kuin, hyväksykää kaikki, mitä me halutaan, tai jotain tämmöistä. Niin kuin, mutta mua kiinnostaisi, mikä sun mielestä niin kuin on siellä taustalla muu kuin tiede niin kuin ohjaamassa tätä prosessia. Miksi näin käy länsimaissa? Miksi käy Pohjoismaissa? Haluaisin sen verran vielä korjata, että no, tiede kyllä, mutta tiede määrätyllä tavalla ymmärrettynä myöskin. Että on myöskin sellaista, siis Raamattua voidaan tutkia tieteellisesti aivan niin kuin legitiimisti, mutta on olemassa... Ilman oletusta, että hengellistä todellisuutta ei voi olla olemassa. Niin, mutta niin, tavallaan niin kuin siis ikään kuin ajatellen, että ei ota kantaa siihen hengelliseen todellisuuteen, tutkitaan sitä, mitä voidaan tutkia. Sitä, mikä on sitä ikään kuin Raamatun inhimillistä puolta. Mutta kyse on myöskin koulukunnista, että meillä on tällä hetkellä maailmassa on monenlaista tieteellistä tutkimusta, josta toinen on hyvinkin rakentavaa ajatellen kirkon uskoa ja toinen on hyvin hajottavaa. Ja ikävä kyllä Suomessa, varsinkin sitten Helsingissä, on niin kuin omaksuttu sen tyyppinen koulukunta-ajattelu, joka sitten tällaista rakentavaa tieteellistä tutkimusta pitää vähän niin kuin epätieteellisenä. Ja siinä on myöskin tämmöistä, että se ei voi sanoa, että tiede on syyllinen, vaan määrätyn tyyppinen tiede tai määrätyn tyyppinen tieteen ymmärrys on tässä taustalla. Hän on laiku. No joo, siis ehkä on tullutkin jo tässä jonkin verran esille, mutta mäkin vähän niin kuin väkisinkin tämmöisen vähemmistökirkon edustajana huomaan aina ihan tässä meidän suomalaisessa keskustelussa ja kielenkäytössä jo tämän meidän suomalaisen tilanteen, siis joka ehdottomasti on olemassa ja ymmärrettävä, mutta kun puhutaan kirkosta Suomessa, niin hyvin helposti puhutaan vain Evolut-kirkosta. Ja tässä tulikin jo esille, että jos me katsotaan laajemmin maailmaan ja katsotaan Kristuksen kirkkoon, jos sitä nyt tälleen tämmöisellä yleisnimellä kutsun, niin sehän on paljon laajempi ja suurempi kuin Suomen evankelis-luterilainen kirkko. Ja silloin taas pikkasen näkökulma muuttuu siihen, että miten tämä Kristuksen kirkko suhtautuu vaikka Raamattuun, sen tutkimiseen, niin kuin sen taustoihin ja sen selittämiseen myös näin uskaltaisin väittää niin kuin tieteellisin kriteerein, jotka kuitenkin lähtökohdiltaan ovat toisenlaisia kuin sen tyyppisessä tieteellisessä kriteeristössä, joka lähestyy Raamattua hyvin toisin. Eli väittäisin, että tämmöistä niin kuin myös akateemista teologiaa ja ylipäätään teologiaa tehdään Kristuksen kirkon piirissä maailmassa ihan varteen otettavaa sellaista. Ja meillä se ei tahdo, en tiedä onko syy sitten juuri tällaisia, mihin tässä Villekin viittasi, jostain syystä Suomessa se ei tahdo päästä hirveästi esiin. Mua kiinnostaisi, että mikä on tämä jostain syystä. Joo, niinpä. Kerro meille. Meitäkin kiinnostaa se aika paljon. Niin no, piirit on hyvin pienet. Että meillä on 3 teologista tiedekuntaa ja toki sielläkin on varmaan erilaisia näkökulmia. Mutta en mä nyt ihan niin kuin halus tätä yliopistojen piikkiin laittaa. Mm-hmm. Kyllä siis kirkolla on itsenäisyys. Suomen mäkin korostan itse kuulun kirkkoon, enkä ole Evolut-kirkon jäsen, vaan toisen luterilaisen kirkon jäsen. Mutta ei se ongelma nyt pelkästään, siis allekirjoitan tuon, mitä Ville sanoi siis tästä teologikoulutuksesta, ja se on ollut semmoinen pitkän juoksun ongelma. Mutta kyllä siellä Suomen Evolut-kirkolla on ihan niin kuin peilikatsominen siinä suhteessa, että itse on ne päätökset tehnyt. Mutta mä näen siinä tässä suhteessa, että se on se kulttuurimurros, missä Suomen Evolut-kirkko elää, mutta elää kaikki vanhat valtiokirkot, vanhat kansankirkot Pohjoismaissa tai Englannissa tai Saksassa. Ja se on se, että ihmisten kulttuurivallankumouksen tai minkä seurauksena siellä on tullut tapahtunut, siis ihmisten
käsitykset Jumalasta, avioliitosta, Raamatusta, kaikesta muusta, ne on koko ajan laimentuneet ja ohentuneet. Ja nyt se suuri kysymys koko ajan on, että evoluutiokirkolle, että noudattaako se sitä omaa tunnustuspykäläänsä, eli seuraa Jumalan sanaa ja sen opetuksia, vaikka se joutuisi yhä enemmän pienemmäksi ja vähemmistökirkoksi ja tämmöiseen taisteluasetelmaan myös ympäröivän yhteiskunnan kanssa. Myykö se esikoisoikeutensa, ja jotta siitä tykätään ja siitä pidetään ja siitä ei erota ja niin edespäin. Mä seuraan asiaa vaan median kautta, et en ole tosiaankaan niin kuin sisäpiirissä enkä tiedä, mutta mulle se vaikuttaa niin kuin mediaa seuraamalla, että eihän tuolla mitään, siellä on konservatiivisia ääniä, mutta ne on semmoisia niin kuin haja-ääniä, ne on pieni vähemmistö, jos tarkoitan konservatiivilla sitä, että se pitäytyy siinä Raamatun opetuksessa ja tässä apostolisuudessa ja näissä perinteisissä asioissa, jos sitä tarkoitetaan sillä, niin eikö se ala vaikuttaa jo siltä, että eihän siitä Evlut-kirkosta niin varmastikaan ole tulossa semmoinen, mikä se oli ennen? Mä pari asiaa. Ensin tähän kommentoin sitten yhteen, menen pikkuisen taaksepäin, mitä Juhana tuossa edellä puhui. Varmasti siis kirkko näyttäytyy mediassa juuri niin kuin sanoit, mutta se on osittain, totta kai myös johtuu kirkosta, mutta osittain mediasta. Okay. Koska mediahan pyörittää meidän niin kuin mielipideilmastoa. Kyllä. Ja ne nostaa esille sitä, mitä ne haluaa. Kyllä. Ja mä ajattelin, että meillä on kuitenkin vielä meidän Suomen Evlut-kirkossa niitä, niin kuin käytän tästä raamatullista ilmaisua, paljon niitä maanhiljaisia, jotka edelleen uskovat niin kuin isämme uskoivat ennen, niin kuin me lauletaan jossain virressä. Mutta he ei ehkä sitten ole niin mediaseksikkäitä, että media nostaisi heitä esille. Mutta edes meidän yhdistyksen todellisuus, missä mä teen työtä, evankeliumiyhdistys, niin meillä on paljon, myös Pohjanmaalla työtä, pienissä seurakunnissa olla vierailemassa, tehdään yhteistyötä ja nähdään, että meillä on paljon vielä tässä kirkossa semmoista ihan vanhaa perinteistä uskoa. Niin seurakunnissa, niiden työntekijöissä kuin seurakuntalaisissa. Mutta se ei ole tosiaankaan semmoinen, mikä nousisi mediassa esille, koska media nostaisi se, mitä haluaa, ja haluaa niin kuin viedä määrättyä agendaa eteenpäin. Mutta sitten mä palasin vähän siihen, mitä Juhana puhui niistä sitä kansasta, joka Senaatintorilla huutaa ja äänestää kirkon asioista. Vaatii ja huutaa. Niin tämä on sellainen mielenkiintoinen kanssa kysymys siitä, että kun meillä ei ole siis valtiokirkkoa, vaan meillä on kansankirkko. Ja nyt mitä se kansankirkko tarkoittaa? Siitä näyttää vähän erilaisia näkemyksiä. Jos nyt ihan väärin en muista, toivottavasti en ole väärää todistusta lähimmäisestä, mutta muistan, että edellinen arkkipiispa jossain puheessaan, saattoi jopa olla kirkolliskokouksen avajaispuhe, sanoi jotenkin näin, että Suomessa kansankirkosta on tullut kansankirkko ja se on hyvä asia. Ja siihen mä sanoisin, että se ei ole hyvä asia. Mä ymmärrän, että kansankirkko, silloin kun ymmärretään, että kirkko on täällä kansaa varten, toteuttamassa sitä tehtävää, että tämä Suomen kansa saisi oppia tuntemaan Kristuksen. Silloin kansankirkko on ymmärretty oikein. Ja silloin on hyvä, että kansankirkon piirissä on mahdollisimman paljon väkeä, jotain kontaktipintaa heihin. He tulevat toimituksiin, heille voidaan julistaa ja pystytään vaikuttamaan kansan keskellä Kristuksen antaman käskyn mukaisesti. Mutta jos kansankirkko ymmärretään, että kirkko on demokraattinen laitos, jossa kansa päättää, mitä kirkko tekee ja vieläpä mihin se uskoo, niin sitten ollaan aika hakoteilla. Koska kirkko ole demokraattinen. Mutta kirkon pitäisi olla teokraattinen. Niin, niin. Ja tämä on se ongelma. Kirkon pitäisi olla teokraattinen, jossa Jumala hallitsee ja Jumalan sana hallitsee. Ja periaatteessa meillä on kirkossa, kirkkolaissa, kirkkojärjestyksessä ensimmäinen pykälä, joka sanoo, että kirkossa kaikkea oppia, kaiken opin niin kuin lähde on pyhä raamattu ja kirkon tunnustus. Ja sitä ei voi muuttaa sitä pykälää, tai en tiedä, ehkä voikin muuttaa jollain enemmistöllä. Mutta meillä on kuitenkin semmoinen systeemi, että ennen kuin kirkkolakiin tai järjestyksessä on muutoksia, se vaatii 3/4 enemmistön. Eli se on ikään kuin semmoinen perustuslaki, jota nyt ei vaan yksinkertaisella äänestyksillä muuteta mihinkään. Mutta kuitenkin, totta kai meillä on paljon siis sellaista toimintaa, missä ihan oikeasti demokratian pitää toimia, kun puhutaan kirkon hallinnosta ja tämän tyyppisistä. Silloin kun mennään kirkon olemukseen, kirkon oppiin, niihin kysymyksiin, niin se ei saisi olla demokraattista, vaan teokraattista. Eikö se vähän kuitenkin vaikuta, että se on sellaista, kun listoilla on erilaisia niin kuin
tulkaa kaikki sun muita, niillä, joilla on agendoja, ja ne agendat menee kyllä opillisiinkin asioihin. Kyllä, ja nyt on vielä se, että ei ole pelkästään tämmöiset ikään kuin kirkon sisäiset liikkeet, vaan sitten on myöskin poliittiset puolueet, eli se on myöskin politisoitu. Kyllä, kyllä. Eli siinä mielessä demokratia, ihan voisi sanoa näin, että ihan tämmöinen normaali kunnallisdemokratia on tuotu kirkkoon, tai valtakunnan demokratia kirkolliskokoukseen, ja se ei ole kauhean hyvä asia. Et silloin pitäisi olla jonkinnäköiset kriteerit, no meillä on kriteerinä se, että pitää olla rippikoulun käynyt ja konfirmoitu, että pääsee päättäviin asemiin, mutta sitten saa kuitenkin ajatella ihan mitä lystää asioista. Mutta tämä teokraattinen näkemys, niin mun mielestä se on kiinnostavaa, että kyllähän se on selkeästi niinku konfliktissa tämän liberaalin niinku maailmankuvan kanssa, mikä on pikkuhiljaa tullut jostain 1700-luvulta eteenpäin länsimaihin, että just ne kaikki semmoiset demokraattiset tavat vaikuttaa ja kirkon demokratisoituminen, niin kyllähän se on niinku pikkuhiljaa niinku tullut vaan sieltä esiin, ja nyt se alkaa niinku, nyt se on tehnyt työnsä. Et nyt kun me ollaan saatu se vapaus, niin tämä on lopputulos. Kyllä. Niin sano vaan. Niin, no siis samalla täytyy tietenkin todeta, että jos me puhutaan teokratiasta, niin sitten kun me katsotaan historiaa ja me katsotaan maailmaa, niin tavallaan se on hankala ja jopa vaarallinen ajatus ihmiselle. Nyt en puhu siitä perimmäisestä ajatuksesta, jossa Jumala hallitsee. Mulla ei ole mitään hänen hallintavaltansa kanssa ongelmia. Mä uskon, että se on pelkästään hyvää ja oikein. Mutta se, miten me ihmiset ikään kuin sitä käytämme tai niin kuin niin käytämme, niin siinä kohtaa me tietenkin tullaan tämmöisille alueille, missä kaikki ei tokikaan varmaan ole hyvää. En sinänsä usko, että Ville tarkoitit mitään sen kaltaista teokratiaa, jossa ikään kuin käytetään Jumalaa hyväksi jonkin muun agendan ajamiseen, ei tietenkään. Mutta mä ehkä näen tuon pikkasen, no onko se nyt, ehkä ei laajempana, mutta kuitenkin tämmöisestä näkökulmasta vielä, että jos mä nyt taas katson tästä vaikkapa vapaa kirkollisesta näkökulmasta, jossa lähtökohta on se, että seurakunnan jäsenyyteen tulevat ihmiset, kun puhutaan siis täysvaltaisista jäsenistä, jotka sitten voivat seurakuntaelämää niin kuin harjoittaa ja toimia ja palvella ja rakentaa, niin jokainen ihminen siinä kohtaa, nyt en puhu suoranaisesti uskonratkaisusta tässä kohtaa, vaan puhun siitä, että ihmiset liittyvät siihen seurakuntaan oman harkintansa mukaisesti. Eivät mitenkään niin kuin sinne saatettuna ilman omaa valintaa. Niin silloin verrattuna taas tilanteeseen, jossa ymmärtääkseni niin kuin tähän kansankirkkoajatteluun laajasti ottaen lähdetään siitä, että historiallisesti ainakin Suomessa lähes kaikki suomalaiset ovat siihen kuuluneet. Ja vaikka meillä on varmaan erinomaiset ihan oikeasti rippileirit edelleenkin, tai ylipäätään rippikoulu olemassa, niin näyttää siltä, että se ei suoranaisesti niin kuin siihen uskoon, siis sillä tavalla sen uskon tunnustamiseen, jos uskon tunnustuksestakin puhutaan, niin se ei välttämättä sitä saa aikaa, mutta sinne jää kirkon jäsenyys, ja sen seurauksena me ollaan kansan kirkossa. Ja sen tähden näkisin, että ainakin vaihtoehtona vähintäänkin täällä rinnalla on tarpeen olla sen tyyppistä seurakuntaelämää ja vaikkapa kirkkojakin, joissa lähtökohtaisesti niin kuin emme me oletakaan olevamme koko kansan. Ei tämä ole niin kuin enemmistön kirkko. Tämä on niiden, jotka oman uskon vakaumuksensa mukaisesti ovat nähneet, että vaikkapa nyt vapaakirkko, jos tietenkään pelkästään siihen liity, niin on se sen kaltainen seurakunta, johon voi konkreettisesti liittyä ja voi itsensä pistää. Johannes. Mutta sen verran vielä sanon, että totta kai mä näen, että onhan se meilläkin tämä sama tilanne, että sitten meidän on yhdessä etsittävä se Jumalan sanan raamatun mukainen tie, sen arvot ja sen totuus ja miten niitä tänä päivänä sovellamme, että eihän nämä kysymykset tietenkään niin kuin tämän kirkko- tai seurakuntarakenteen myötä mihinkään häviää. Totta kai ne on meidän kysymyksiä ihan yhtä lailla, mutta ikään kuin se lähtötilanne on hieman toinen. Nyt mä olen nimittäin sen verran vielä sanonut, että joskus törmännyt tässä suomalaisessa keskustelussa vähän sen tyyppiseen niin kuin ajatukseen, että jos kirkko sanoo jotakin, niin sittenhän koko Suomen pitää ajatella niin. Ja mä taas vapaakirkolle sanoin, että no ei me olla koskaan kyllä luultu niin, että niin kuin meidän evankeliumin äänemme olisi sellainen, joka nyt jokaisen pitää jotenkin suomalaisen sitten hyväksyä tai uskoa. Ei, me olemme sitä kertomassa, koska se on mielestämme hyvä uutinen ja kutsumme ihmisiä sen yhteyteen. Mutta jos ihminen ajattelee toisin, uskoo toisin, ei halua sitä tehdä, niin eihän hän silloin meidän tähän uskon yhteyteen edes tulee. Suomessa media on ollut aina kauhean yksi äänistä jostain syystä. Mä haluan sen verran vaan ihan
ihan tarkentaa, että kun puhuin teokratiasta, niin tietenkin historiassa teokratialla on aika ikävät juuret, mutta silloin teokratia haluttiin nimenomaan niin yhteiskunnan malliksi jossain Sveitsissä aikoinaan. Ja nyt mä puhun siitä, että kirkko niin kuin, koska kirkko ei ole osa yhteiskuntaa, vaan se on ihan niin kuin hengellinen todellisuus, niin siinä pitäisi toimia toisenlaiset pelisäännöt kuin yhteiskunnassa. Sanotaan demokratiasta, kuka sitä sanoo, että se on kaikista huonoista malleista kaikkein paras kuitenkin, että sekä ei ollenkaan vähiten huono niin, mutta tarkoitan nimenomaan teokratialla sitä, että kirkossa pitäisi olla yhteinen näky siitä, että Raamatun sana on se, joka niin kuin ohjaa, tai Jumala Raamatun sanan kautta ohjaa kirkon toimintaa. Mutta jos se menee siihen, että siellä voidaan demokraattisesti äänestää, ottamatta huomioon, mitä Raamattu sanoo, niin silloin kansankirkko ei ole todellakaan hyvä malli Kristuksen kirkolle. Juhanne, sulla oli joku. Joo, siis me ollaan vähän niin kuin puhutaan jo menneen talven luvista, kun me puhutaan kansankirkosta, koska siis tietenkin täytyy historiallisesti muistaa, että tietenkin Suomen evankelis-luterilainen on pidetty kansankirkkona, ja ortodoksista kirkko on pidetty kansankirkkona, ja siinä on tietty, niin kuin, heillä on tietyt oikeudet suhteessa Suomen valtion annettu verotusoikeudet, ja tällä tavalla tämmöinen historiallinen asema. Mutta jos me nyt Helsingissä ja ihan tässä itse muutaman kilometrin päähän mennään ja katsotaan Paavalin seurakuntaa Suomen evankelis-luterilaisen puolella, niin eikö se jäsenyys ala jollain nelosella jo? Et se on 40% jotakin. Niin se on aikamoista hybristä puhua kansankirkosta tässä suhteessa. Ja se tulevaisuus on nimenomaan siinä, että kun kaikkialla tämmöiset suuret kertomukset, suuret rakenteet ovat tulleet niin kuin alas. Ja tämä nyt ei koske pelkästään Suomea, vaan kun me katsotaan ihan mitä tahansa, niin kuin viittasin Englantiin tai Saksaan tai sitten Pohjoismaihin, niin jäsenyysmäärät ja siis taloudellinen puoli, kaikki niin kuin kaikki skenaariot, puhutaan vaan niin kuin huonoista tai vielä huonommista skenaarioista, jos katsotaan niin kuin numeroiden valossa. Ja itse en ole mikään asiantuntija tässä, mutta sen tiedän, että ne laskee koko ajan kuin lehmän häntä. Kuinka pitkälle? No sitä en osaa sanoa, mutta laskee vielä pitkään ja kauan. Ja tässä suhteessa siis evankelis-luterilainen kirkko, niin se tulee enemmän koko ajan niin kuin laskeutuu sieltä niin kuin Senaatintorin sieltä korkeudesta yhä enemmän sinne vapaakirkkojen, itsenäisten pienten luterilaisten kirkkojen niin kuin sarjaan. Ja sitten jos katsotaan vielä niin kuin Suomen evankelis-luterilaiskirkossa, että kuinka moni aktiivisesti käy kirkossa, siis jotka ovat niin kuin osallistuvia jäseniä, niin mehän puhutaan silloin enää, puhutaanko me ehkä 100 000 tai jostain muusta, että mikä se todellinen luku siellä on. Niin silloin me nähdään, että itse asiassa että tässä on suuret kulissit, mutta jäsenemme tältäkin puolelta niin kuin vähän jäljellä. Siis mulla ei ole mitään henkilökohtaista niin kuin halua nähdä, että jotenkin Suomen evankelis-luterilaisella menisi mahdollisimman huonosti. Siellä on upeita työntekijöitä, jotka levittää evankeliumisanaa ja itse olen saanut kasteen siinä, mutta on vihitty papiksikin siinä ja toivon niin kuin, että se voisi olla mahdollisimman paljon Pyhän Hengen käytössä ja olisi sen kirkon tunnustuspykälän mukaan toimisi. Eihän siinä ole mitään vikaa. Sen kirkon uskossa ei ole mitään vikaa. Meille kävi vaan niin, että me haluamme elää sen kirkon uskon mukaan, ja se kävi vaan meille mahdottomaksi. Meitä erotettiin sieltä. Mutta et se tulevaisuus Suomessa on nimenomaan ei suurissa niin kuin seurakunnissa, ei suurissa rakenteissa, vaan pienissä Jumalan sanan todesta ottavissa seurakunnissa. Ja siellä on tilaa. Tässäkin kaupungissa on niin paljon tilaa toimia ja tehdä. Ja sitten vaikka suuret kansanmassat ja kaikki muut katedraalit olisi menetetty, niin kyllä Herra sitten Pyhän Henkensä kautta seurakuntaa koko. Tätä me ollaan niin kuin harjoiteltu lähetyshiippakunnassa nyt lähemmäs sitten 20 vuotta. Ja voin todistaa, että kyllä se pitää paikkansa. Onko se vaiettu salaisuus tavallaan kirkosta sit se, että sillä on kauhean suuri porukka, joka maksaa sen joku 350 vuodessa sitä kirkollisveroa, jotka ei niinku välitä siitä kirkon sanomasta tuon taivaallista, ja se rahoittaa sitten tämän suuren apparaatin, josta sitten saa myöskin esimerkiksi nämä
niin kuin herätysliikkeet sun muut oman osansa ja kaikki tavallaan on niin kuin rahallisesti siihen isoon systeemiin kiinni eikä halua sitten sitä liikaa niin kuin ruveta ravistelemaan sen takia, koska no, se tuo kuitenkin niin kuin sille hengelliselle elämälle niin kuin toimeentuloa Suomessa. Mutta siis tietenkin se pitää huomioida, että jokainen, joka maksaa sen 350, mikä se on, riippuu vuosituloista ja seurakunnan veroprosentista, niin maksaa se vapaaehtoisesti. Eli kyllä jollain tavalla he katsoo kuitenkin vielä, kyllä, että he kyllä haluavat kuulua tähän kirkkoon. Kyllä, mutta siinä on niin kuin tämmöinen identiteetti ja tämmöinen niin kuin osa kansallista identiteettiä. On tai tämmöistä. Niin kuin, no esimerkiksi mun mielestä niin kuin tämä kysymys on tosi suuri ihmisille ollut, että että kastetaan, että oma lapsi kastetaan, koska se kuuluu se, ja sitten hautausmenot, ei sua voi vaan niinku heittää jonnekin penkan juureen niinku kuolleena. Jotenkin, totta kai siinäkin on sitten nämä krematoriot, sun muut lisääntynyt, mutta kyllä suurella osalla ihmisiä on kuitenkin tärkeänä, vaikka ne ei kävisi ikinä niinku missään kirkon menossa. Se on ihan selvää, että siis tämmöinen siviiliuskonto, että puhutaan civil religion, niin se on niin kuin vallitsevana ja siinä suhteen, että ihmiset haluaa perinteiden tähden ja nimenomaan kirkollisten toimitusten tähden ja sinne sukuhautaan ja pappi tulee heittää mulle tällä tavalla. Enkä mä en niin kuin väheksy sitä, koska siinä on myös semmoisia tilaisuuksia, missä Jumalan sanaa julistetaan. Kyllä, ja ne on herkkiä niin, asioita kyllä, nekin. Mutta toki siis se on niin kuin, jos ajattelee niin kuin Suomen neuvotkirkon niin kuin herätysliikkeitä historiallisesti, niin nehän ovat eläneet tällaisessa symbioosissa. Et toisaalta ne on ollut kriittisiä jo pitkään, niin kuin 1800-luvulla ja näin, niin siis voisi sanoa tämmöistä niin kuin piispukuntaa ja kirkon eliittiä kohtaan ja kirkon niin kuin liberalisoitumista kohtaan ja sitä, että ei julistettu tämmöistä, niin kuin, tai iäkaikkisuusnäköala on ollut niin kuin himmennetty, että on ollut valistuksen seurauksena vaan niin kuin tämänpuolisuutta. Ja tätä vastaan niin kuin taisteltu. Mutta sitten samaan aikaan niin kun on haettu kirkolta just nimenomaan kaste, on käyty rippikoulussa, sittenkin omassa kirkossa on avioliitto siunattu, käyty siellä ehtoollisella ja näin. Ja sitten on menty omaan rukoushuoneeseen. Ja tämmöinen symbioosihan on ollut niin kuin herätysliikkeiden ja Suomen evankelis-kirkon välillä. Ja tämä näin on ollut myös Pohjoismaissa muualla. Mutta nyt se ongelma 2000-luvulla, niin mikä on näkynyt eri tavalla, on se, että tämä symbioosi on rikkoutunut. Että koska evankelis-kirkosta on tullut niin liberaali, ja yksi tekijä oli tämä naispappeuspäätös, koska ne, jotka ottavat Jumalan sanan todesta ja näkevät, että se Kristuksen Herran käsky kieltää naispappeuden selkeästi, niin he eivät voi enää osallistua tähän Jumalan palvelukseen. Ja sitten on tullut nyt tämä avioliittokysymys, tämmöinen homoagenda, jota rummutetaan joka puolella, ja siitä on tullut uusi evankeliumi, sateenkaari uuden evankeliumi, on ottanut tämän kristillisen tunnuksen käyttöön, niin se vieroittaa yhä enemmän. Ja nyt monissa herätysliikkeissä niin kuin mietitään sitä, että mikä se suhde evankelis-kirkkoon silloin on. Ja silloin niiden on täytynyt tulla yhä enemmän ja enemmän itse kirkon kaltaiseksi. Alkaa pitää itse Jumalan palveluksia, ja kokoontui omirna, esimerkiksi esikoslestadiolaiset rupesi näin niin kuin irrottautua tästä yhteydestä. Ja nyt tämä on se vaikeus, tietenkin Ville itse elää siinä vaikeudessa, itse on 15 vuotta oli ja katselin sitä asiaa, mutta että miten säilyttää toisaalta teologinen identiteettinsä ja itsenäisyytensä ja toisaalta sitten miten säilyttää vielä yhteys tässä kansankirkossa. Ja tässä jännitteessä niin kuin herätysliikkeet elää, mutta ne on, niin kuin mä sanoin, niin mun analyysin mukaan, niin ne eivät ole enää siinä tilanteessa, missä ne oli vielä muutama vuosikymmen sitten, tai missä ne on historiallisesti syntyneet, koska ikään kuin se kansankirkon teologinen pohja on hyvin pitkälti murentunut pois, ja niiden täytyy tulla yhä enemmän itse kirkon kaltaiseksi, tai sitten sulautua, niin kuin jotkut herätysliikkeet, esimerkiksi herännäisyys, niin on täysin sulautunut tämmöisen liberaalin kirkon valtavirtaan ja ovat siitä ihan niin tyyppiä. Otetaan tähän kohtaan, tämä oli hyvä puheenvuoro, niin otetaan yksi kappale vielä ja sitten siirrytään selkeän viimeiseen kolmanteen osioon. Tässä maailmanajassa, jossa globalisaatio kiihtyy, on erityisen tärkeää opettaa lapsillemme heidän juuristaan ja auttaa heitä ymmärtämään omaa historiaansa. Monet hylkäävät tänä päivänä isiensä uskon, koska eivät ymmärrä sitä.
Tue TV7 ajankohtaistuotantoa, jotta voimme pitää esillä Suomen hengellistä perintöä. Puhutaan seuraavaksi sitten vähän rajanvedosta ja ekumeniasta ja oman kulttuurin arvostamisesta. Eli ensin mä luen tässä Mikkelin piispan Seppo Häkkisen sanat, kun hän puhui kirkon kasvatuksen ja perheasiain toimikunnan kokouksessa. Hän sanoi, että virren veisaaminen, ruokarukous ja ylipäänsä kristillinen kasvatus kirvoittavat valituksia viranomaisille. Sen sijaan mindfulness, vuorikristallin näkeminen ja lapsijooga sopivat hyvin. Hindulaisuus tai buddhalaisuus ei näytä haittaavan lainkaan. Ristiseinällä on sopimaton, mutta uushenkisyyteen liittyvä vuorikristalli sopii mainiosti. Ja nykyään mulle tulee sellainen tunne, että kaikki mikä liittyy meidän omaan perinteeseen on taantumuksellista ja mikä taas liittyy muihin kulttuureihin, niin se on semmoista eksoottista ja ihailtavaa. Ja liberaalit haluavat ottaa vaikutteita muista uskonnoista ja kutsuvat sitä ekumeniaksi.
Ja kuitenkin sitten ehkä paradoksaalisesti, niin tässä on tullut pieniä mutkia matkaan tässä lähentymisyrityksessä, kun esimerkiksi ortodoksit ja katoliset, jotka on meitä lähinnä, niin he eivät hyväksy naispappeutta, sukupuolineutraalia avioliittoa tai muita protestanttisen kirkon luomia tällaisia feministisiä ajatuksia. Ja nyt mä haluaisinkin kysyä teidän näkemyksiään tästä, että miten te näette niin kuin tulevaisuudessa, miten te koette tämän ekumenian roolin ensinnäkin muihin kristillisiin kirkkoihin kuin protestanttisiin nähden? Ja ollaanko me tavallaan niin kuin niiden ulkomaalaisten näkökulmasta nykyään meidän kirkko, niin ollaanko me niin kuin niitä, jotka on luopunut vähän niin kuin uskosta heidän näkökulmastaan? Et me ei pidetä enää niitä vanhoja traditioita yllä niin kuin he pitävät. Kuka haluaa? No, en tiedä, kuinka osuvasti tähän ihan viimeksi mainitsemassa ajatuksen tämä mun aloitus tässä liittyy, mutta siis jälleen tämä ekumenia, sanotaan, että vapaa kristillisellä puolella, eli silloin tarkoitan vaikkapa Suomen vapaakristillisen neuvoston kuutta jäsenyhteisöä esimerkiksi, niin sana ekumenia on hieman niin kuin ladattu sana. Ja jollakin tavalla meidän piireissä voi olla niin, että siihen luetaan sisälle automaattisesti pyrkimys jonkunlaisen maailmanlaajuisen yhden kirkkoorganisaation tavoite. Ja silloin kun puhutaan ekumeniasta tässä mielessä, että nyt olisi tavoitteena jotenkin löytää kaikkien eri tämän hetken kristillisten kirkkojen niin kuin tämmöinen yhteinen muoto, johon sitten kaikki luopuvat niistä omistaan ja tulevat sitten tähän yhteen maailmanlaajaan kirkkoon, niin silloin kun ekumenia nähdään niin kuin tämän kaltaisena tämmöisen instituution tai rakenteen tai organisaation luomisen prosessina, niin silloin en ollenkaan ihmettele, että vaikkapa vapaakristillisellä puolella ekumenia ei näyttäydy ollenkaan tavoiteltavana eikä positiivisena. Ja eli tämmöistä kirkkojen yhdentymistä, jossa niin kuin luovutaan joistakin omista käsityksistä tai opillisistakin näkemyksistä, jotka ovat näiden kirkkojen ehkäpä syntymänkin taustalla, niin tämän tyyppinen ekumenia on meille hyvin niin kuin ladattu, siis nyt negatiivisesti ladattu asia. Kun taas meille se, että kristityt, siis ne, jotka sydämessään uskovat, jos tässä nyt hyvin, hyvin simppelisti yksinkertaista, tai ei se varmaan simppeli on kyllä ihan väärä sana, mutta siis tälleen sanallisesti pistän hyvin yksinkertaiseen muotoon, että jos Paavali roomalaisten 10. luvussa mainitsee, että mistä tietää, että ihminen on niin kuin pelastunut, on siis yhteydessä Jumalaan, hänen lapsensa, hänen perheväkeä, niin hän puhuu sydämen uskosta Jeesukseen, joka on noussut ylös kuolleesta, joka ymmärtääkseni sisältää silloin koko tämän kärsimyshistorian ja itse sovituksen ja sitten pääsiäisaamun ihmeen, johon se niin kuin kulminoituu tämä Herran työ tältä osin. Niin uskon tähän, että meillä on Jeesus vapahtaja, joka kärsi, kuoli ja nousi ylös kuolleista. Ja sitten niin kuin tunnustaa hänet Herrana, toisin sanoen tämä Jumalan valtakunta, siis Jumalan vallan piiri. Ja nyt mä olen antautunut tämän uskoni myötä tämän vallan piiriin. Siksi mä kutsun Jeesusta en vain vapahtajaksi, vaan valtiaaksi, Herraksi, kuninkaaksi. Vähän termejä, jotka tässä tasavaltaisessa Suomessa on vähän hankalia välillä. Mutta niin kuin tämä sydämen usko Jeesukseen, ja sitten sen julkinen tunnustaminen on siellä, niin kuin, että jos me ajatellaan kristittyjä, jotka näin uskovat, ovat tietoisia tällaisesta uskosta, ehkä nyt sanotaan sen tällä tavalla, niin he on mun veljiä ja siskoja Herrassa, jolloin ei ole oleellisinta se, ovatko he vaikka täällä Suomessa nyt vapaakirkon jäseniä niin kuin minä, ovatko he mahdollisesti jonkun helluntaiseurakunnan jäseniä, ovatko he evankelistisen kirkon seurakunnan jäseniä, oleellistahan on tämä itse asia. Eli se, mitä sydämessä on tapahtunut suhteessa Jumalaan ja tämä yhteys Jumalan kanssa ja tämän niin kuin todeksi eläminen. Ja silloin mä näkisin, että yhteys ja yhteistyö kristittyjen kesken on hyvänen aika mitä tavoiteltavampaa ja positiivisempaa ja siihen, mihin ymmärtääkseni Herra itse meitä ehdottomasti on kutsunut. Mutta mennä siitä askel eteenpäin ja nähdä jotenkin organisaatioiden yhtymistä, koska nämä kirkot on nykyisin historian varrella sitä, mitä on ymmärtääkseni pelkästään reformaation jälkeen on muutamia kymmeniä tuhansia kristillisiä kirkkoja ja kirkkokuntia syntynyt. Eli siis sehän on aivan legio. Sekin oli ihan vähän se legio, mutta siis
määrällisesti, ei niin kuin ekumenia, kun se ymmärretään nimenomaan Jeesukseen uskovien keskinäisenä kunnioituksena, rakkautena ja siitä kumpuavana yhteisen todistuksen antamisena, että me uskomme tähän Jeesukseen ja hän on niin kuin meidän valtiaamme ja sitten tämän todeksi elämiseen, niin sen tyyppinen niin kuin yhteys ja yhteistyöhän on silloin vähintäänkin tarpeellista. Täytyy tarttua tuohon sen verran, siis, että varmaan se, mihin Häkkinen viittasi tässä, on siis tämmöinen uushenkisyys tai tämän tyyppinen ehkä synkretismi, että poimitaan erilaisista uskonnoista ja tulee tämmöistä luonnonuskontoja tai pakanauskontoja tai mitä näitä nyt kaiken maailman... Kaikkea uutta eksotista. Kaikkea uutta eksotista. Tämä ei ole, niin kuin, tämä ekumenia tarkoittaa kristillisten kirkkojen pyrkimystä näkyvään yhteyteen. Ja mä en usko, että ekumenia kiinnostaa niin kuin tavallisia ihmisiä juuri ollenkaan. Sehän on tämmöistä kirkon yläportaa enemmän niin kuin puuhastelua ja harrastelua. Ja tietenkin tässä suhteessa tapahtuu tämä, että kun kristillinen opetus on ohentunut kaikilla tasoilla ja ihmisten tietämys katekismuksesta ja raamatukertomuksista ohenee koko ajan, niin se tyhjiö täyttyy jollain muulla. Ja sitten tämä tyhjiöhän tulee sitten tämmöisestä uususkonnoista ja tuleeko sitten jatkossa tulemaan niin kuin islamin kasvussa tai jossain muussa, mutta tyhjiö täyttyy, se on ihan selkeä. Tuossa ekumeniassa mä huomattaisin, että kyllähän kuitenkin niin kuin esimerkiksi katolinenkin kirkko ne perusti nyt sen joku krislam-paikan sinne Saudi-Arabiaan, missä niin kuin halutaan harjoittaa myös muiden uskontojen välistä. Joo, kyllä siis uskontodialogia käydään, mutta siis sanotaan näin, niin kuin Suomen tilanteessa, niin totta kai on, mun mielestä Suomen Evolut-kirkon ja kaikkien munkin tulisi olla niin kuin huolissaan siitä, että niin kuin viittasin aikaisemmin, että kasvavat luterilaiset kirkot esimerkiksi Afrikassa, niin ne katkavat koko ajan enemmän ja enemmän yhteyksiä luterilaisen maailmanliiton kirkkoja näihin rikkaisiin vanhoihin lähetyskirkkoihin. Ja kyllä myös ortodoksisessa ja roomalaiskatolisessa kirkossa katsotaan niin kummaksuen sitä kehitystä, että miten esimerkiksi luterilaiset kirkot monissa Pohjoismaissa niin kuin loittanevat koko ajan sieltä omalta perustaltaan, missä ovat historiallisesti olleet. Ja silloin niin kuin sanon, että tämähän on niin kuin näiden vanhojen valtiokirkkojen, niin kuin luterilaisten valtiokirkkojen tie on siis lahkoutumisen tie. He irrottautuvat yhteisestä uskosta ja perustavat yhä enemmän niin kuin oman kansansa näköistä niin kuin kristillistä lahkoa. Mutta sitten taas mitä tulee tämmöisen niin kuin ruohonjuuritason, niin kuin voisi sanoa, yhteiskristillisyyteen, niin mä otan vaan esimerkin, että lähetyshiippakuntahan vuokraa vapaakirkoilta parilla Raumalla ja Porvoossa tiloja. Ja iloitaan tästä, että mehän, Suomen Evolut-kirkkohan eivät vuokraa meille tiloja, mutta olen iloinen siitä, että vapaakirkko vuokraa. Mutta sitten se, että me menisimme siellä samaan ehtoollispöytään, niin se taas sitten edellyttää sitä, että olisimme päässeet Jumalan sanan opetuksesta, kasteesta, ehtoollisesta, ripistä, virasta, näistä perustavista opeista niin kuin riittävän yksimielisyyteen. Ja tässä suhteessa niin meidän niin kuin linja tämmöiseen yhteiskristilliseen on se, että Jumalan sanan totuuden ja selkeyden tähden niin tehdään yhteistyötä niissä asioissa, ulkoisissa asioissa, missä voidaan. Että uskonnonvapausasioissa, Jumalan sanan niin kuin arvoisessa avioliittokysymyksissä, aborttikysymyksissä ja tuetaan toinen toistamme ja niin kuin, ja iloitaan siitä, että usko Jeesukseen on syntynyt. Sehän on tärkeintä. Mutta että voitaisiin tehdä yhteistä työtä siis tämmöisessä niin kuin evankeliumin levittämisessä tai puhumattakaan yhteisessä Jumalan palveluksessa, niin se taas edellyttää sitten niin kuin riittävää yksimielisyyttä, niin kuin meidän tunnustus sanoi, evankeliumin opissa ja sakramenttien jakamisessa. Eli se, että mitä kaste on, mitä ehtoollisessa saadaan, ja miten Jumalan sanan lainen evankeliumin saaran tehdään. Ja tässä suhteessa niin kun en myöskään halua mennä semmoinen, niin kun pitäisi olla enemmän kristittyä välistä yhteistyötä, mutta joskus täytyy sanoa, että voisi olla vähemmän yhteiskristillisyyttä sillä tavalla, että tyydytään johonkin pieneen minimiin ja sitten vaietaan muun muassa esimerkiksi kaste- ja ehtoolliskysymyksestä. Mä olin kerran jopa saanut ihan ilmaiseksi käyttöön kaksi kertaa, niin Turun vapaakirkon kaste sitä allasta. Mulla oli
opiskelijoita kiinalaisia, kun halusivat luterilaisen upotuskasteen, ja kun se meidän oma kirkon malja oli vähän pieni heitä varten. Niin... No niin, tämä on hyvä, yhteistyötä, vaikka on ehkä eläinen käsity opetuskasteesta. Niin. Niin. Hei, sanottakoon heti tässä nyt vaan lyhyesti ääneen tässäkin yhteydessä, ei siksi, no joo, sanonpa ääneen, koska se on oikeasti tärkeää. Ei sehän tämän tyyppinen yhteistyö, missä me niin kuin katsotaan kaikki ne mahdollisuudet, joilla me voidaan yhdessä meidän Herraamme palvella, niin hyvän aika tehdään niin. Ja samalla toki me voidaan olla täysin avoimia ja rehellisiä niin toisillemme kuin kenelle tahansa, että siellä meidän uskon näkemyksissä on asioita, jos on, joissa taas niin kuin sitä sellaista keskustelua ja yhteyttä ja tämmöistä tarvitaan, koska siellä vielä on eri näkemystä. Ei, mielestäni se ei ole niin kuin edes hirveästi pois siitä uskottavuudesta. Ehkä se kertoo osaltaan myös sitä, kuinka sydämen asioita ja sillä tavalla isoja asioita nämä ovat meille. Niin, kyllä, otamme Raamatun sanan tosissamme. Ja tänä perjantaina Lasten ja nuorten säätiö järjestää suomalaisille kouluille kevätjuhlan etänä. Siellä esiintyy paljon nuoreja artisteja, mutta en ole varma, lauletaanko siellä suvivirttä. Ja sen vuoksi soitetaan tässä nyt tämä suvivirsi loppuun. Seuraavat puoli tuntia tässä juttu luistaa meillä ihan hyvin. Ja Ville, sä halusit jatkaa tästä ekumeniaiheesta. Joo, äskeiseen vielä. Oikeastaan ensin siihen Häkkisen kirjoitukseen liittyen tästä uushenkisyydestä.
niin oikeastaan Viro on sellainen maa, missä se näkyy myöskin aika vahvasti, miten se uushenkisyys on ja miten se ottaa sitten tilan, kun perinteinen kristillinen usko hiipuu. Kun siellähän monistakin syistä sodan aikaan siellä tuli välillä venäläiset tai Korean neuvostoliittolaiset yli, sitten tuli saksalaiset ja sen tähden virolaiset kokee, että sekä ortodoksikirkko että luterilainen kirkko, vähän niin kuin vallottajien kirkko ja usko, sitten ateismi neuvostovallan aikana teki tehtävänsä niin, että siellä hyvin pieni osa enää ihmisistä kuuluu kirkkoon, ortodoksiseen tai luterilaiseen, ja hyvin pieni osa sanoo uskovansa Jumalaan. Mutta siellä on myöskin nämä kaikki kristallit ja enkelit ja tällaiset on hyvin suosittuja. Mm. No varmaan se, että niitä ei tavallaan mielletä uskonnoksi, vaan on jotain, mä en tiedä miten se ihmiset niin ajattelee. Mutta niin voisiko olla, että ihmisellä on aina niin semmoinen hengellinen niin tarve on ja hengellinen kaipuu tarve, ja sitten nimenomaan. Nämä tulevat siihen niin mutta ei jotenkin ajattele, että tämä ei ole mitään, niin kuin, tässä ei puhuta Jumalasta, että tämä on jotain nyt sitten muuta. Ja se on ehkä sitten jotenkin helpompi, se ei velvoita mihinkään, siinä ei ole mitään tämmöistä eettistä normistoa, mikä jotenkin sitoisi tai ohjaisi, vaan eikö instituutioita? Voi, niin eikä instituutioita. Niin sitten se sopii niin tähän, mitä tutkijat puhuu, subjektiivinen käänne, eli niin kuin nykyään puhutaan siitä, että halutaan shoppailla näiden nimenomaan ajatusten ja uskontojen niin kuin marketissa, niin otetaan semmoisia juttuja, mitkä itseä nyt kiinnostaa ja sitten ehkä ensi vuonna vähän uusia. Ja ei tarvitse mitenkään sitoutua, tosiasia voi vaihtaa. Sitten tähän ekumenia-kysymykseen, niin se on myöskin niin pienemmässä mittakaavassa. Mä ajattelin nyt tämän herätysliikkeitä, jotka toimii Suomen evlut-kirkon sisällä. Niin meilläkin on eräänlainen kysymys ekumeniasta näiden järjestöjen välillä. Koska näillä on kaikilla oma historiansa. Välillä historiassa herätysliikkeet on ollut aika, miten mä sanoisin, kärjekkäästi suhtautuneet toinen toisiinsa. Jos mentäisiin vaikka 1800-luvun niihin teksteihin, kun herätysliikkeet syntyi ja miten herätysliikejohtajat kirjoitti kirjeitä toisilleen, niin mä luulen, että ne olisi kaikki vihapuheessa tänä päivänä siellä jossain syyteharkinnassa ja varmaan tuomittunakin jo. Et niin kuin historiassa on tällaista. Mutta nyt kuitenkin yhä enemmän nähdään, että meillä on paljon yhteistä, me ollaan yhteisellä asialla. Me halutaan olla kirkon sisällä tätä kirkkoa rakentamassa myöskin eräänlaisena kirkkokriitikkona, mikä aina on ollut herätysliikkeiden myöskin rooli. Mutta sitten on myöskin herätetty kysymystä, että eikö sitten näitä herätysliikkeitä voisi myöskin organisaatorisesti pistää yhteen. Se tarvitsisi paljon säästöjä ja olisi monella tavalla järkevää. Mutta ihan sama tavalla kuin mitä Hannu puhuu tässä niin kuin isommassa mittakaavassa kirkkojen organisaatioiden yhdistämisestä, niin meillä on sama juttu se, että meillä on jokaisella herätysliikkeellä kuitenkin sellaiset omat perinteet, tai ehkä mieluummin puhuu sanasta perintö, johon liittyy sellaisia elementtejä, että jollain toisella ei ole niitä, ja ne on kuitenkin niin kuin tärkeitä. Ihan vaikkapa oma laulukirja, omat vuotuiset juhlat, oma lehti, tämän tyyppiset. Niin jotenkin se ajatus on ollut se, että ei ole mielekästä yhdistää organisaatioita, korkeinta ehkä joltain osin jotain taloushallintoa voisi miettiä yhdistettävän. Siellä nyt ei ole mitään sellaista perintöä, jota ei voisi, niin kuin, tai perinnettä. Mutta sitten meillä on sellainen yhteistyöelin Suomessa kuin Suomen teologinen instituutti, joka on periaatteessa tällainen koulutuslaitos, mutta se on myöskin samalla semmoinen laitos, joka kokoaa melkein kaikki nämä herätysliikkeet. Oikeastaan voi sanoa nämä konservatiiviset herätysliikkeet yhteen. Ja on paljon heidän, niin kuin tämän STI:n kautta sellaista yhteistyötä, jossa nimenomaan yhdessä tehdään asioita, yhdessä opiskellaan yhteistä koulutusta, työntekijäkoulutusta. Että yhdentymistä selkeästi on tapahtumassa monelta osin. Mutta tosiaan ainakin vielä toistaiseksi ymmärretään, että meillä on jokaisella niin kuin oma paikkamme omana organisaationa, vähän erilaista historiasta juurista lähtien, mutta hyvää yhteistyötä. Ja jos me ajatellaan niin kuin vaikka liikeyrityksiä meidän yhteiskunnassa, niin eihän me ajatella siinäkään, että niiden pitäisi jossain aikavälissä kaikkien yhtyä yhdeksi firmaksi. Sitähän me pidetään kauheimpana mahdollisena monopolin muotona. Että tavallaan ehkä pitäisi ajatellakin, että mitä se haittaa, että on monenlaisia kirkkoja organisaatioita. Ja voisiko, tämä seuraava nyt tulee kyllä sitten ihan ikään kuin toiselta kategoriassa tämä esimerkkini, ehkä hieman naivi, mutta sanonpa sen kuitenkin sillä tavalla, että voidaanko me nähdä myös tämäkin asia pikkasen siitä näkökulmasta, että mullakin nyt on kaksi aikuista tytärtä aviossa siellä miestensä kanssa ja molemmilla on oma koti. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että kyllä heidän kodit niin kuin näyttää ihan heidän kodilta. Ei ne ole mikään kopio eikä samanlainen kuin minun ja vaimoni Marion koti. Kaiken lisäksi, kun mä menen nyt tässä tapauksessa mun tytärteni koteihin, niin siellä on eri sukunimetkin heidän oviensa niin kuin luona. Ei siellä luekaan Vuorinen kummassakaan ovessa.
Ja ei mulla ole koskaan käynyt mielessäkään, että tässä olisi joku hajannus ja onpa nyt ikävää, että ne sisustaa kotinsa niin kuin he tahtoo ja elävät siellä nyt sen nimensä alla, kun elävät. Kyllä mä näen sen nimenomaan, että näinhän se on ollut meille hyvä ja heille hyvä ja iloitsen siitä ja edelleenkin he on mun tyttäriä. Puhutaan mun vävyistä ja nyt yhden toisen heistä kohdalla myös lapsen lapsesta, joka mä olen ukki hänelle. Siis eihän nää niin kuin häviä mihinkään. Jotenkin mä ajattelisin, että myös jotenkin vähän tähän suuntaan ajattelen tätä kirkkojen tai seurakuntien herätysliikkeiden, liikkeiden nimityksiä meillä on paljon, niin kuin tätä kirjoa, että ei se pelkästään ole joku negatiivinen kehitys, josta pitäisi päästä eroon niin, että mun tyttöjen pitäisi miestensä kanssa muuttaa meille tai meidän heille. Ei tarvitse. Mun mielestä on mahdollista löytää aitoa, todellista yhteyttä, jota voidaan sitten elää todeksi. Ja voiko olla jopa niin, että evankeliumin kannalta se, että löytyy yhteisöjä, seurakuntia, joissa on oma leimaisuutta, vähintäänkin joissa on toteutustavoissa ja joku tämmöinen klassinen esimerkki vaikka musiikkityyleissä, niin että niitä löytyy erilaisia, niin en mä oikein jaksa nähdä sitä hirveän negatiivisena, kunhan meidän välillämme pidetään huoli siitä, että on se keskinäinen yhteys, kunnioitus ja Herra suoko rakkaus, johon meidät on kutsuttu kuitenkin, niin siinä suhteessa niin kuin ehkä... Mut joku siinä on kuitenkin, niin kuin, että kun meillä on ollut tämä niin sanottu kansankirkko, että jotain siinä on semmoista rakasta, mistä ei kuitenkaan toisaalta halua luopua. Mulla itsellä, että esimerkiksi kun mä ajattelen hautaamista ja näin, niin ne on niin kuin semmoisia arvokkaita asioita ja liittyy semmoiseen niin kuin laajempaan identiteettiin, että se, että jos sitten olisi joku semmoinen niin kuin vaikka oma porukka ja sitten siitä yksi tyyppi sitten niin kuin hoitaa sen, niin se ei tunnu vaan niin luontevalta, että jotenkin siinä haluaa sitä virallista ja haluaisi siihen yhteiskuntaankin sisällyttää sen. Mutta siinähän ei tässä tuossa asiassa varmaan tarvitse enempää viipyä, mutta totean vaan, että siis mun näkökulmasta niin sä puhut niinku kristillisestä toiminnasta ja kristillisestä hautaamisesta. Ja ymmärrän kyllä tässä meidän maassamme tämän historian seurauksena, niin sehän nimenomaan ankkuroituu vahvasti tähän suurimpaan kirkkoon, laajimpaan kirkkoon, Evlut-kirkkoon. Mutta siis eihän päinvastoin siellä, esimerkiksi ne hautaukset, mitkä mäkin olen tehnyt, mä olen jokaisen vainajan tuntenut henkilökohtaisesti. Niin kuin heidän perheensäkin. Siis, koska meidän tässä kohtaa me olemme sen verran pieniä. Kyllä, tämä on varmaan ajattelutottumus vaan. Joo, piti juuri tätä sanoa, että mä taas en ole kyllä, siis juuri niin kuin mun historiani pelkästään tässä, joten kyllä. Silloin tuon tyyppiseen on niin kuin vaikea kyllä. Suoraan hypätä, vaikka mielestäni kyllä täällä ymmärrän, mistä puhut. Mä haluaisin vielä sanoa se, että mäkin niin kuin ymmärrän siis se, että tietenkin molemmat voisi joku kysyä, että miksi tarvittiin vielä yksi luterilainen kirkko, tänne, kun täällä oli jo luterilaisia kirkkoja, kun lähetyshiippakunnan syntyi. En mäkään näe, toisaalta näen tämmöisen pirstaloitumisen, siinä on aina niin kuin oma vaaransa ja se on niin kuin negatiivinen kehitys. Mutta toisaalta niin kuin, totta kai se on niin kuin rikkautta. Mutta mun mielestä se ei nyt ole, siis sen takia mä vähän vierastan tällaista niin kuin yritysnäkökulmaa tai tämmöistä niin kuin organisatorista lähetystapaa, että on hyvä, että on monenlaisia yksiköitä ja monenlaisia tarttumapintoja. Kyllä se peruskysymys koko ajan on se, että mikä on meidän usko ja mikä on meidän tunnustus. Ja tässä suhteessa mä en niin kuin, jos me kritisoimme tässä yhteiskunnassa Evlut-kirkossa tämmöistä uskonnollista niin kuin monimuotoisuutta, niin kuin moniääninen kirkko, niin kuin se on niin kuin ihanne, niin emme myöskään yhteiskristillisyyden nimissä halua niin kuin suhteellistaa niin kuin Raamattua moniääniseksi tässä suhteessa, en niin kuin vähätellä totuuskysymystä. Että kyllä meille se on ihan ilman muuta niin kuin ykköstotuuskysymys, että minä menen tämän tunnustuksen kanssa Jumalan eteen viimeiselle tuomiolle. Kestänkö minä siinä? Millä perusteella minä kestän siinä? Ja se on se, että tämän suhteen tämä on totuuskysymys koko ajan. Se on suhteessa Evlut-kirkkoon, se on suhteessa tässä ajassa totuuskysymys, mutta se on myös yhteiskristillisessä kysymyksessä, että me tunnustamme Raamatun niin selkeäksi kirjaksi, että me voimme myös tehdä totuusväittämiä, opi lauseita sieltä niistä asioista, jotka on meille ilmoitettu. Ja silloin mä niin kun, vaikka mä ymmärrän sen asian ja niin kun, että ja niin kun tiedän että Jeesus yksin tuntee ketkä kuuluu hänen lampaansa ja ne jotka hän nimeltä kutsuu ja se on ei ole vain luterilaisesta kirkosta vaan sieltä vapaa kirkosta ortodoksista kirkosta roomalaiskatolisesta kirkosta
se on ihan selkeä juttu. Se on se Una Sancta, se yksi pyhä kristillinen kirkko. Mutta se, mitä me suun tunnustuksella lausutaan, niin sen perusteellahan kirkot muodostuu. Eli on julkinen tunnustus, ja meillä se, niin kuin se mistä me niin kuin sanomme, että mistä me tunnemme oikein kirkon, mistä minä löydän sinne. Ja tämähän on se taistelu, mikä meillä on Evlut-kirkon sisälläkin, oli se, että se löytyy, mistä löytyy kirkon tuntomerkit, eli Jumalan sana, kaste, ehtoollinen, rippi, niitä hoitava paimenvirka, julkinen Jumalan palvelus, rukous, ja sitten me kannamme ristiä, koska kun me kaiken tänne elämme ja tunnustamme, niin meillä on aina risti, eli pilkka ja kärsimys tässä maailmassa luvassa. Ja sen tähden se missio on se, että me voimaan saatamme, teemme näkyväksi ja elämme näiden kirkon tuntomerkkien äärellä. Ja tämä on totuuskysymys. Tästä haluan jatkaa. Tämä oli tosi hyvä totuuskysymys. Haluan siitä jatkaa. Sitä ennen vielä se ajatus, että tässä ekumeniassa niin kuin se syy, miksi Jeesus rukoilee, että hänen omansa olisivat yhtä, on pitkälti se, että me annettaisiin hyvä todistus tälle maailmalle siitä rakkaudesta. Ja silloin niin kuin se ongelma on se, että jos ne meidän erimielisyydet ulospäin näkyy riitelynä ja sen tyyppisenä tappeluna. Mutta toisaalta totuuskysymys taas johtaa siihen, että otan nyt vaikka ihan kissapöydän, vaikka kastekysymys. Mäkin ajattelen niin, että mä en pidä semmoisesta, että me lähdetään tekemään yhteistyötä sopien, että ei puhuta kasteesta, kun me ollaan eri mieltä siitä. Koska silloin me ikään kuin vähätellään Jumalan sanaa. Vaan mä oikeastaan pidän siitä, että me riidellään siitä, että mitä Raamattu opettaa kasteesta, koska Raamattu on meille niin tärkeä. Mutta sen jälkeen, kun me ollaan riidelty, me voidaan sanoa, että sä oot hyvä veli ja kuulutaan samaa Kristuksen laumaa ja voidaan rakastaa toisiamme kristittyinä. Ja mä ajattelin, että tämä on myöskin uskottavaa silloin, ainakin toivoisin, että tämmöinen olisi uskottavaa myöskin maailmalle, että meillä on jotain niin tärkeää, jonka puolesta me olemme valmiit kiivailemaan, sanotaan vaikka kiivailemaan. Ja se ei kuitenkaan poista sitä, että me voidaan tunnustaa toisiamme kristityiksi. Mutta tässäpä se just onkin, että juuri mitä äsken sanoit ja mihin tämä liittyy, mitä Ville jatkoi, niin siihen sellaisena on helppo yhtyä. Mm. Ja nimenomaan näkisinkin, että mä en niin kuin voi nähdä sitä niin kuin jotenkin toisensa pois sulkevana, vaan se, että me niin kuin pyritään siinä käytännön elämässä, eli tällä kuuluisalla ruohonjuuritasolla, me pyritään kristittyinä palvelemaan Herraamme siinä, että me ylipäätään rakastetaan lähimmäistämme, mutta erityisesti näitä kristillisiä siskoja ja veljiä. Ja siinä nämä meidän alanimitykset eivät ole niin, en sano, että ne ole tärkeitä, mutta ne ei ole niin tärkeitä kuin juuri se, että me kuulutaan Jumalalle. Mutta sen jälkeen me tullaan just tälle mielestäni, tälle sekä totuus että myös tämmöiselle niin kuin meidän uskomme sisällön ja sen, miten sen ilmaisemme ja mihin uskomme, niin tähän kentälle. Ja mäkin näkisin näin, että kun tehdään se avoimesti toisiamme kunnioittaneen, niin en mä jotenkin oikein usko, että ne ihmiset, jotka tällä hetkellä syystä tai toisesta ovat niin sanotusti kristillisen seurakuntatoiminnan ja tämmöisen niin ulkopuolella, niin olisivat jotenkin nyt niin, miten mä sanon, yksilmäisiä, että jos siellä nyt nämä kristityt jostakin on eri mieltä, niin heti ne ajattelee, että no joo, koko porukka on jotenkin ihan kyllähän sielläkin nyt osataan ajatella. Mutta ongelma on se, että kun se saattaa niin helposti, varsinkin someaikana, tulla mennä semmoisiksi kuuteluksi, joka sitten jo näyttäytyy ihan muu. Kyllä. Kyllä sitä liian usein kuulee semmoisilta aktiivikristityiltä. Kyllä, oot ihan oikeassa. Niin, kuulee sitä, että jos aikoinaan, kun näitä asioita miettii eka kertaa, olisi tullut tämmöisen keskustelun keskelle, niin olisi ikinä tullut mukaan näihin kuvioihin. Kyllä. Kyllä meillä on parannuksen tekemistä. Sanomatta, mistä kaikesta me olemme yhtä mieltä. Eli Jumalan sanat ilmoitustotuudeksesta ja perus, siis mikä lähtee niin kuin yhteistä, on apostolinen uskontunnustus. Eli kolminaisuus oppi Kristuksesta ja näin. Siis valtava lista asioita, mistä voidaan olla yhtä mieltä, joka on niin kuin kuitenkin ne perustavat lähtökohdat. Ja sen tähden, niin kuin tässä puhuttukin, niin on paljon helpompi puhua sinun kanssasi monesta uskonopin asioista, koska me jaamme saman luottamuksen Raamatun sanaan kuin semmoisen liberaalisen luterilaisen kanssa, joka periaatteessa niin kuin hyväksyy luterilaisen opin, mutta ei pidä Raamattua Jumalan ilmoitussanana, niin meiltä putoaa silloin kokonaan yhteinen pohja silloin. Tämä ehkä olisi sellainen, mikä on usein mua mietityttänyt ja on siis aika monet näistä kysymyksistä, jotka liittyvät tähän seurakunnalliseen ja kirkolliseen kristilliseen elämään, niin ne jollain tavalla tämä Raamattu käsitys tai Raamattu näkemys tai se, mikä Raamattu meille on, niin löytyy aika lailla sieltä, kun perataan niitä kysymyksiä ja mielipiteitä, niin sitten tullaan jossain vaiheessa siihen, että mitä se Raamattu meille on.
Sanoisin, että siinä on niin kuin se kristittyjen yhteinen kieli. Ja sitten jos Raamattu siinä kohtaa, joskin myönnän, että totta kai tämä on niin kuin tässä kohtaa nyt mun näkemykseni, jos tässä ei Raamattua pidetä Jumalan ilmoituksena sillä tavalla niin kuin Jumalan sanana, niin kuin nyt olemme perinteisesti tottuneet asian ilmaisemaan, niin silloin häviää niin kuin se yhteinen kieli. Silloin me voidaan toki puhua asioista, mutta me pahimmillaan puhumme niin kuin täysin toistemme ohi, luulen keskustelevamme, mutta itse asiassa ei me keskustella, koska se kieli on muuttunut. Kyllä. Tämä on se kokemus, joka minulla on kirkolliskokouksessa, kun puhutaan avioliittokysymyksestä, niin siellä käydään pitämässä puheenvuoroja, jossa puhutaan ihan sujuvasti koko aika toistemme ohi. Se ei mitenkään kohtaa se keskustelu ja juuri sen tähden, koska ihan eri lähtökohdista lähestytään kysymystä. Ja tämä oli hyvä, kun puhutte tästä Raamattun näkemyksestä, koska hirveän usein nämä tämmöiset kirkon kiistakysymykset niin kuin ikään kuin typistetään siihen, että kyllähän me kaikki Raamattuun uskomme, mutta me vain tulkitsemme sitä eri tavalla. Ja sitten sanotaankin, että jokainen tulkitsee Raamattua omalla tavalla, mikä tietysti tavallaan on totta jostain näkökulmasta. Mutta nämä peruskysymykset, mistä nyt tällä hetkellä kiistellään, varsinkin nyt avioliittokysymys, niin mä ajattelin, että se ei ole niinkään Raamatun tulkinnasta kiinni, siis siitä, että miten joku määrätty Raamatun kohta tulkitaan, vai just enemmän siitä Raamattun näkemyksestä, että miten me ymmärrämme Raamatun, mikä Raamattu on ja mikä on se ajankohtaisuus tänään. Ja meillä on niin kuin sellaista ajatusta kirkon sisällä, että Raamattu aikoinaan ikään kuin sysäsi liikkeelle määrätyn prosessin, joka sitten on jatkunut sen jälkeen 2000 vuotta, joka nyt on johtanut muun muassa tähän tämmöiseen seksuaaliseen vapautumiseen ja samansukupuolisten avioliittokäsitykseen ja näin. Ja ajatellaan, että tämän ajatuksen juuret ovat jo Raamatussa. Ja sitten se on vaan tosiaan ikään kuin kehittynyt. Ja tähän sanotaan noin klassisesti kai tätä pidetään, tai nimitetään jatkuvan ilmoituksen tämmöiseksi teologiaksi, eli ikään kuin Jumala jatkuvasti ilmoittaisi jotain uutta, vaikka kirkot perinteisesti on sanonut, että ilmoitus päättyy, kun Raamatun viimeinen kirjain kirjoitettiin, ei pistettä, kun ei ollut pisteet siihen aikaan, mutta viimeinen kirjain kirjoitettiin. Ja sen jälkeen Jumala on ilmoittanut itsensä, ja sen jälkeen Pyhä Henki toki auttaa meitä soveltamaan sitä sanaa aina uusiin aikoihin, mutta se ei muutu se ilmoitettu totuus. Ja tämä on se ongelma, että ja meillä ihan oikeasti kirkon siellä kuulee, kun näitä uusia ilmiöitä tulee Suomeen tai kirkkoon, että nyt Pyhä Henki on johtanut tähän. Pyhä Henki on kirkolliskokouksen, niin. Vaikka eiliset kirkolliskokoukset teki päinvastaisen päätöksen ja kysytään niin. Sitten, että eikö Pyhä Henki johtanut niitä kirkolliskokouksia. Niin. Mutta ehkä se on täytyy niin kuin muistaa myös niin ainakin luterilaisessa niin kuin oppiperinteessä, niin mehän me emme ole vain pelkästään avoimen Raamatun äärellä. Niin kuin ette ole kirkolliskokouksessa, vaan meillä on sitovaa ja selvää Raamatun opetusta ja tulkintaa. Ja se on tunnustus. Niin kuin teilläkin on että tätä. Kun Jeesus kysyy, että kenen te sanotte minun olevan, niin sitten me vastataan, että sinä olet Jeesus tätä Raamatussa, sinä olet tätä kasteessa, sinä olet tätä ehtoollisessa, sinä olet tätä viran asettajana, sinä olet tätä näin. Me tunnustamme Jeesuksen jokaisessa näissä kohdassa. Jeesus itse haastaa meitä siihen. Ja sen tähden ei meillä ole vaan, että mitä Raamattu tulkii. Meillä on luterilainen kirkko, siinä on sitova Raamatun tulkinta. Sitä tarkoittaa nimenomaan luterilaiset tunnustuskirjat, eli lähdetään katekismuksesta ja niin eteenpäin. Ja siellä on taas ihan selkeänä esimerkiksi avioliittokysymys. Ei se ole mikään semmoinen avoinna oleva asia, joka niin roikkuisi koko ajan, että meidän täytyy jotenkin tulkita se, vaan se on, näin me uskoon opetamme aina olleet. Ja nyt haluammeko taipua sen mukaan, niin se on se kysymys. Hei, otetaan tässä vielä loppuun niin yksi tämmöinen Facebookin katsojakysymys. Tuomo Räsänen kysyy, toteaa, ongelmia ei ole vain kirkossa, myös vapaissa suunnissa on valtavia halkeamia, kumma kun niitä ei käsitellä. Ja mä ymmärrän tämän kysymyksen itse näin, että ei pelkästään nyt tämä meidän Evlut-kirkko ole mennyt irtaantunut Raamatusta, vaan monesti myöskin sitten näitä vapaampia suuntia kritisoidaan monelta taholta niin kuin siitä, että ne on mennyt harhaoppiin. Ja esimerkiksi nyt vaikka otetaan tämä Toronton nauruherätys, joka on ollut saanut kritiikkiä ja varmaan moni muukin tämmöinen karismaattinen liike, mikä on niin kuin tämän viimeisen 100 vuoden aikana ollut niin sitä uutta kristillistä heräämistä, niin sielläkin on menty tavallaan sitten Raamatusta välillä aika kauas. Niin osaisitko Hannu, onko sulla mitään kokemuksia niin kuin
tästä asiasta? No tietysti ensiksi sanon, että totta kai sehän on ilman muuta avoimesti myönnettävä, että eihän tämä vapaa kristillinen sarka seurakuntaelämää, kristillistä elämää Suomessa ole vapaa nimenomaan kriiseistä ja tuossa käytettiin sanaa halkeama. Mä riippuu aina vähän mitä tämmöisellä termillä niin kuin tarkoitetaan. Ehkä en sellaista ihan sellaisenaan näe, mutta siis samalla totean, että totta kai haasteita erilaisia tässä, vaikka mennään, viittasit tähän torontolaisuuteen, joka on minusta mielenkiintoinen nimi, en itse ihan tiedä aina, mitä sillä puhuja tarkoittaa, mutta siis tämmöinen liikehdintä ja sen vaikutukset joskus 90-luvun puolessa välissä, että nyt kun ollaan 20, niin mehän mennään kuitenkin hyvinkin tuonne 15 vuotta vanhoihin asioihin ja niin poispäin, niin jo, totta kai tällaista tapahtuu. Mm. Ja tuota, ei meillä siinä niin kuin vapaa kristillisinä kirkkoina, jos nyt uskallaan puhua muistakin kuin Suomen vapaa kirkosta, niin mitenkään puhtaat paperit ole. Kyllähän näitä tämän tyyppisiä niin kuin prosesseja, missä me joudutaan etsimään sitä tietä ja myös sitä, että mitä nyt Raamattu tämän tyyppisistä asioista sanoo. Ja sitten me ollaan toivottavasti oppimassa siinä kuulemaan Jumalaa ja kuuntelemaan ja ottaa palautetta vastaan. Mehän tarvitaan toisia. Et jos me jäädään niinku liikaa siihen omaan vieläpä suhteellisen pieneen niinku viitekehykseen, niin silloinhan meillä on vaarana, että me ei niinku ihan kuulla kaikkea, mitä pitää kuulla. Et toivon, että me ollaan kyetty kuulemaan. Varmasti on ihmisiä ja yksittäisiä seurakuntiakin, joissa jotkut tällaiset karismaattisuuteenkin muun muassa liittyvät niin kuin, no, virtaukset tai vaiheet, niin ovat olleet hajottamassa. Ja sitten taas samanaikaisesti täytyy sanoa, että jos siihen lyödään niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen leima, että kaikki sen tyyppinen toiminta, joka tapahtuu enää määrättynä aikana, niin on sitten ollut tämmöistä niin kuin harhaista tai väärää, niin mun mielestä siinäkin taas sit mennään niin kuin helposti sinne toiseen ojaan. Et täytyyhän niitä sitten rauhassa pystyä pohtimaan. Ja mun mielestä kuitenkin seurakunnissa on ollut kykyä tähän, mutta taas kun puhutaan yksittäisistä ihmisistä ja seurakuntalaisista, niin kyllä, mä tein pastorin työtä sen melkein 30 vuotta, niin ainahan se sattuu, kun ihmisten kanssa havaitaan, että me emme ole kyenneet, emmekä osanneet tai pystyneet opastamaan ja ohjaamaan tai vain olemaan rinnalla ja rohkaisemaan ihmisiä, ja sitten heille on tullut uskonsa kanssa erilaisia kysymyksiä tai kriisejä, jotka on sitten haavoittanut heitä, niin näissä pitää ilman muuta silloin pyytää anteeksi ja todeta, että näin ei olisi saanut tapahtua. Mm. Ja sitten toisaalta myös ajatellaan, että mennään eteenpäin ja pyritään oppimaan. Otetaan tähän niin kuin pieni kierros ihan, että mitä te ajattelette, kun Evolut-kirkkohan on perinteisesti semmoinen, että siellä niin kuin melkein nukahtaa, siellä ei tapahdu mitään, tämä on se mielikuva. Ja sitten taas nämä vapaasuunnat on sellaisia, että siellä tulee joku tyyppi, joka herättää kuolleista tai niinku tekee ihmettäköä parannuksia. Niin mikä teidän niinku oma niinku näkökulma esimerkiksi, jos te kuulette, että tässä nyt täällä on paljon parantumisia ja näin, niin miten te niinku suhtaudette? Ja just tämän keskustelun valossa, mitä tänään on käyty, niin lyhyt vastaus. No, otetaan sieltä. Me tietenkin tunnustetaan Jumalan kaikkivaltius ja me rukoilemme joka päivä, Isä meidän rukoilussa, anna meidän joka päiväinen leipämme ja me pyydämme sitä, että Jumala parantaa lääkäreiden kautta tai jos hän hyväksi näkee, hän parantaa muulla tavalla. Mm. Mutta nyt se kysymys on vaan se, että mikä on se fokus, mihin tähdätään. Mm-hmm. Ja se on luterilaisessa teologiassa aina ollut ristiteologia. Mm-hmm. Että kun me katsomme ristiä, ristinottua Jeesusta, niin silloin ei räjähdellä eikä pauku, vaikka toki tuli maanjäristystä ja tuli myötä, mutta kukaan ei näe siinä mitään glooria, vaan alastoman pieksyty miehen. Ja kuitenkin se on se kunnia ja korotuksen. Eli se nöyryys. Jumala sallii tässä ajassa meille vastoinkäymisiä, hän sallii meille murhetta, sairautta, kuolemaa ja näiden vastakohtien kautta. Ei saa olla pelkästään keep smiling. Niin, siis vastakohtien kautta me ymmärretään, mitä hänen armonsa, hänen pitkämielisyyttä, hänen rakkautensa, sitä kautta hän kuljettaa meitä taivaaseen. Mutta toki me pyydämme kaikkivaltaista Jumalaa auttamaan meitä joka päivä, mutta mä oon eri mieltä tässä, että siis mä ymmärrän, että kansankirkollinen luterilaisuus voi olla todella puuduttavaa ja kuivaa, mutta luterilainen usko ja opetus, niin sehän on dynamiittia. Lainen evankeliumin saarna ja
ja kun me tulemme polvistumme Herran pyhälle ehtoolliselle, pyhän paikka, mikä on maailmassa, että Kristus antaa totisen ruumiin sen verensä, niin sehän saa tunteet ja se saa vapinankin aikaa, kun ymmärtää, että mistä taivaallisesta menosta siinä on kysymys. Mutta sitten semmoinen sinitaivastelu, niin mitä kuulee monesti kansankirkon puolesta, niin ei sillä ole mitään tekemistä niin kuin luterilaisuuden kanssa. Mites Ville? Niin tulee mieleen se, että kun mä luulen, aika monella on niin kuin se näkemys, että Luther ja luterilaisuus suhtautuu nuivasti, jopa kielteisesti tämmöisiin ihmeisiin ja profetoimisiin ja kuolleista herättämisiin. Tämmöinen mielikuva niin, monella joo. Varmaan on. Niin nyt haluan siteerata Lutteria. Nyt ei tule ihan sanatarkka siteeraus, mutta suurin piirtein. Nimittäin Luther kirjoittaa kirkkopostilassaan, siis saarnakirjassaan, Helatorstain saarnassa, jossa tekstinä on se Markuksen evankeliumin loppu, jossa Jeesus sanoi, että hänen seuraajansa vedättävät tai parantavat sairaita ja niin edelleen. Ensin hän sanoi, että jotkut sanovat, että tämä kuuluu vain apostolien aikaan. Luther sanoi, että se on väärin, koska Jeesus sanoi, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Sitten hän toteaa vähän myöhemmin, että meidän aikanamme, siis 1500-luvulla, kun evankeliumi on saatettu kaikkialla voimaan, meidän ei ole tarvis tällaisia ihmeitä tehdä. Mutta sitten hän jatkaa, mutta jos evankeliumi joutuu ahdistetuksi, niin meidän täytyy nousta esiin näitä ihmeitä ja merkkejä tekemään. Ja kyllä mä kysyn, että mitä aikaa me nyt eletään. Jos me ollaan aitoja luterilaisia, niin Juhana tekee sen ensimmäisen ihmeen Lutherin ohjeiden mukaan. Joka sunnuntai saarna ihmeellistä evankeliumia, jos on no, se herättää. Lutherkin saarnasi silloin, mutta Luther puhui vähän muista ihmeistä. Kyllä. Ja siis Luther ei ollut, hän näki vaan niin kuin niillä määrätyn merkityksen, määrätyssä kirkon vaiheessa ja lähetystyön vaiheessa semmoisilla merkeillä, jotka todistaa Jumalan voimasta. Sitten joku parantaminen, niin kuin palvelutehtävä, niin se vähän toinen asia. Ja jos jossain joku rukouksella paranee, niin mä olen itse parantunut rukouksella. Musta tehtiin vielä liikuntakelpoinen tuossa 25-vuotiaana, kun klenkkasin jalkaa, niin silloin rukouksella parani polvi. Että en voi ollenkaan niin kuin niitä. Mutta sen mä tiedän tästä ensimmäisestä, että mä olen kuolleita Jumalan palveluksesta. Kun jos mä tuon Afrikasta mun ystävän meidän Jumalan palveluksen, niin kyllä se ihmettelee, että onko teissä henkeä ja elämää ollenkaan. Mutta se on tietysti kulttuuri. Riippuu mistäpä Afrikkaa ja minkälaista kontekstista se niin, tuo. Minkälaisen opetuksen parista. Siitähän on kysymys. Että ei niinku. Ehkä sellainen vielä näkökulmana tähän tahtoisin tuoda, että minua joskus pikkasen kiusaa se, että me hyvin helposti, siis minä sorrun siihen, etten katso mihinkään muualle, me helposti niin kuin otetaan joitakin semmoisia ikään kuin termejä, jotka on niin kuin tavattoman yksinkertaistavia. Et jos puhutaan karismaattisuudesta, niin sillä leimataan niin kuin melkoinen sarka kristillistä elämää, uskoa. Otetaan ristin teologia, niin hyvänen aika. Kaventaako se jotenkin sen, miten Jumalan henki vaikuttaa myös tänä päivänä tavoilla, joita me emme alkuunkaan itse ihmisinä pysty siis saamaan aikaan? Se on aivan eri asia, että meillä ihmiset totta kai me pystymme sekä petkuttaa itseämme joko tahallisesti, joka on tosi huono homma, tai tahattomasti, joka on sekin huono homma, mutta ehkä vähän vähemmän. Puhumattakaan, että jos me ruvetaan jotenkin manipuloimaan tai niin kuin toisille antamaan tämmöisiä kummallisia käsityksiä, niin pois se meistä ihan. Tarkoitan, mitä sanon. Mutta samaan aikaan, jos mennään vaikka Helatorstaihin, joka juuri vietettiin, niin mitkä oli Herran viimeiset sanat Luukkaan mukaan? Ennen kuin hän lähti pois täältä, niin hän sanoi, älkää nyt te lähtekö Jerusalemista ennen kuin teidän päälle ne tulee pyhä henki ja hänen voima. Eli se mistä hän puhui viimeksi vielä ennen lähtiessä Luukkaan mukaan, niin oli pyhä henki. Joten eihän me niin kuin näitä, miksi nämä pitäisi jotenkin irrottaa? Nyt siis sanon, että mä sorun tähän itse, etten muualle katsoa, niin siis miksi meidän pitäisi nämä jotenkin niin kuin irrottaa, eikä nähdä, että Isä, Poika ja Pyhä Henki on meidän kanssamme ja toimii. Ja valitettavasti me ihmiset kyllä löydämme ne ojat siltä tieltä. Jos ei tuolta löydästä, niin sitten tuolta toisesta. Ja sen ei pitäisi niin kuin estää meitä tältä matkalta. Eli Jumalaa luottaa, me voidaan kuitenkin mennä eteenpäin. Mutta kiitän teitä paljon ja haluan kiittää myös teitä, rakkaat katsojat, ja toivottaa lämmintä ja siunattua koronan jälkeistä kesää.